attenzione. Anche l'acqua avatar vuole giocare con terra. Mediassa esitettyjen faktojen kyseenalaistaminen on jatkossa kiellettyä. Television, radion ja lehtien välityksellä saatavien uutisten ja muiden tietojen kaikenlainen epäily ja kyseenalaistaminen on saanut hälyttävän suuret mittasuhteet kaikkialla maailmassa. Uhkaan puuttuminen lainsäädännöllä on nähty viimeisenä ja ankarana keinona, mutta se otettiin silti käyttöön varhaisessa vaiheessa. Asiantuntijat ovat tyytyväisiä ratkaisuun. No oli jo korkea aika puuttua tällaiseen pelleilyyn ja kapinointiin. Uuden lainvalvontaan aiotaan panostaa ennätys suuri osa poliisin määrärahoista. Kansalaisia kehotetaan kuitenkin olemaan tarkkana uusien rikollisten pysäyttämisessä. Rikollisen voi tunnistaa helposti esimerkiksi silmien pyörittelystä tai tirskumisesta uutislähetysten aikana. Heti vaan puhelu ilminantolinjalle ja poliisi hoitaa kyllä loput. Kaikki partaan naureet ja sen sellaiset silmänpyörittelijät, niin selliin ja kaltereiden taakse vaan. Uutisankkurit suhtautuvat muutokseen myönteisesti ja toivottavat kaikille hyviä ja puhtaita ajatuksia. Olemme todella unessa, ajatustottumuksen unessa. Siinä on alkupohjana, tekisi mieli sanoa, geeninen perintömme. Turvallisuuden tarve, pelko, valmistautuminen taisteluun, olemassaolon taistelu, josta Darwin aikoinaan paljon puhui. No niin, tämä on meillä pohjat latauksena ikään kuin tajunnassa. Ja sen päällä on suggestio suggestion päälle. Vuosituhansien aikana suggeroitu, polvesta polveen. Mitä meitä on kasvatettu ja opetettu, aina antiikin ajoista saakka. Varustautumaan taisteluun, pitämään puolensa. Miehuullisesti, sankarillisesti kuolemaan. Kaunis on kuolla, kun joukko siessä urhona kaadut. Sitä on tehty korkein arvo. Siihen sitten nyt meidän aikanamme, sen jälkeen kun me olemme jättäneet taaksemme antiikin ajat ja feodalismia, siirtyneet niin sanottuun kapitalismiin, tämä on antanut uuden käsitesisällyksen ja uuden praktiikan tälle, näille vanhoille instinkteille, vanhoille vaistoille, jotka ovat meissä perinnöllisesti itse kussakin. Nyt meillä on tämä omaisuuden turva ympärillämme. Meillä on kilpailu siitä, kuka omistaa enemmän. Se palvelee meidän turvallisuuden tarvettamme. Meillä on tämmöinen tunne. Tässä tilassa me elämme. Ja tämä on se uni, jota Frank tarkoitti. Ja se on hirvittävä vaarallinen uni. Raha hallitsee elämäämme. Silti suurimmalla osalla meistä ei ole käsitystä siitä, kuinka rahaa luodaan ja kenellä on valta luoda sitä. Näemme mediassa uutisia taloudesta. Niiden monimutkaisuus saa meidät helposti vaihtamaan kanavaa tai jättämään ne sivut lehdestä lukematta.
Luotamme siihen, että on olemassa tahoja, jotka ymmärtävät taloudesta enemmän kuin me ja hallinnoivat sitä meidän hyväksemme. Voidaksemme ymmärtää ajan henkeä, meidän tulee kiinnittää huomiomme rahaan. Talousjärjestelmämme perustuu vaihdantaan ja rahataloudessa vaihdannan väline on raha. Kysymys kuuluukin, mitä raha on? Most economic textbooks never say what money is. They just say what money does. They describe money by its functions. They talk about things like minimum exchange, standard of value, store of value, or the classical ones. These are all things that money does. Money lives in a different space, in fact. It's an agreement. Koska raha ei ole mitään muuta, koska se on meidän ihmisten välinen sopimus siitä symbolista, millä me hoidetaan taloudellinen vaihto. Ja tässä nykytilanteessa traagista on se, että me ei ole saatu sopia sitä ollenkaan. Nykyinen sopimus on sellainen, pankit saa luoda rahaa niin paljon kuin ne haluaa, mihin tarkoitukseen ne haluaa, ja aina korolla. Yksityiset pankit. Ei ihmisiltä kysytty, että haluatteko sä sopia tällaisen sopimuksen. Ihmisille ei edes kerrottu, että millainen sopimus siitä on solmittu. Raha perustuu siis yhteiseen luottamukseen. Voimme luottaa siihen, että tietyllä määrällä euroja saamme kaupasta tietyn määrän leipää. Vaihdannan väline, eli raha, on kautta historian muuttanut olomuotoaan aina oravannahoista setelinippuihin. Itse asiassa suomen kielen sana raha tarkoitti alun perin eläimen nahkaa. Jotta ymmärtäisimme nykyajan rahajärjestelmää, meidän tulee tietää, miten pankit toimivat. Satojen vuosien ajanhan niin ajateltiin, että kulta ja hopea ja jalometallit, ne on sitä oikeaa rahaa. Et sen takia hän lähdettiin vallottamaan Amerikkaa ja muuta, kun etsittiin sitä kultaa. Mutta sitten kullassa on hankala puoli, että se on tosi painavaa ja se ei ole kauhean turvallista, että milloin tahansa joku voi varastaa sun kulla. Niin kaikki halusi säilyttää kultaa se kultaseppien luona, kun niillä oli isot holvit, joissa säilyttää kultaa. Ja nämä kultasepät, jotka säilytti ihmisten kultaa, ne myös lainas ihmiselle kultaa, niille, ketkä halusivat sitä lainata ja laskutti korkoista näistä lainoista. Ja jonkin ajan päästä, joskus 1500-luvulla, niin kultasepät alkoi huomaamaan, että nämä kuitit kullasta, mitä he myöntää, ihmiset alkaa luottaa niihin tosi paljon. Niin paljon, että kukaan ei oikeastaan halua enää tulla hakemaan edes kultaansa holvista. Ja silloin ne alkaa tajuta, että kun ne lainaa kultaa, niin ei niillä tarvitse edes olla sitä kultaa, mitä ne lainaa. Ne voi myöntää paljon enemmän kuittaa kullasta kuin mitä sitä kultaa itse asiassa on olemassa, koska ei kukaan tule hakemaan sitä kultaa. Ja niin kauan kuin kukaan ei tule hakemaan sitä kultaa, ne voi myöntää niitä kuitteja vaikka miten paljon. Ja mitä enemmän ne myöntää, sitä enemmän ne voi laskuttaa korkoa. Ja vaikka joskus joku haluakin sen kullan sitten, niin jokaista kuittia kullasta, minkä ne on lainanneet, niin jokaista sellaista vastaa on olemassa joku ihminen, joka on velkaa sille kultasepälle sen määrän kultaa korkoineen. Et sanotaan vaikka, että sulla on kultaseppeellä yksi pala kultaa. Se voi kirjoittaa, lainata sen yhden ja saman palan kultaa 100 ihmiselle. Jokaiselle kirjoittaa paperin, että sulla on pala kultaa. Ja jos joku päivä kultasepän pitää jollekin saada annettua 100 kultaa, niin sillä on 100 velallista, jotka on jokainen sille velkaa palan kultaa. Se saa laillisesti ottaa haltuunsa niiden omaisuuden ja myydä sen pois. Se voi viedä niitä ihan kaiken, jotta se vaan saa sen kullan, jota se ei koskaan niille lainannut. Se vaan lainasi paperin kullasta. Nykyinen rahajärjestelmä se keksittiin 1500-luvulla. Sen keksi pieni määrä kultaseppiä ja se oli aika petollinen keksintö, minkä ne keksi. Mutta vaikka siitä on kaikki poistettu, siitä on poistettu se kulta, sinne on tullut keskuspankit. Se on tavallaan laitettu kokonaan uusiksi järjestelmä, mutta se periaate, millä raha luodaan velan kautta, se on ihan yhä sama kuin oli silloin 500 vuotta sitten, kun se alun perin keksittiin. Mistä raha sitten tulee? Luoko sen valtio vai kenties keskuspankit? Conventional money is not created by the government, as many people believe, and is not even created by the central banks, although they do part of it. But it is actually created by the banking system. Money is created through a process of bank loans. People, companies, governments going to the banking system and borrowing money. So every dollar
every national currency you've ever seen is someone's debt. Rahahan luodaan pankeissa. Raha syntyy aina silloin, kun ihmiset ottaa lisää lainaa pankista. Oli sitten yritykset kyseessä, yksilöt tai valtiot. Et tällä tavalla kaikki raha maailmaan syntyy. Pankki kirjoittaa sen summan sen lainanottajan tilille. Ja siinä vaiheessa, kun lainanottaja käyttää tämän ja se talletetaan uudestaan pankkiin, niin silloin rahan määrä maailmassa on kasvanut. Silloin siinä pankkijärjestelmän sisällä on enemmän talletuksia kuin oli ennen sen lainan myöntämistä. Joten raha syntyy lainoista ja pankkilainat syntyy tyhjästä. Myöntäessään asuntolainan tavallinen liikepankki, kuten Nordea, luo rahaa tyhjästä. Pankki pystyy tähän luoton laajennukseksi kutsutun prosessin avulla. Myöntäessään lainan pankilla täytyy olla varannoissaan tietyn verran keskuspankilta lainattua keskuspankkirahaa. Varantovaatimukset ovat kuitenkin niin pieniä, että 1 000 eurosta keskuspankkirahaa voi liikepankki luoda 10 000 euroja uutta rahaa. Näin ollen suurin osa myönnetyistä lainoista on tyhjästä luotua täysin uutta rahaa. Raha on siis velkaa. Uutta rahaa syntyy järjestelmään ainoastaan velasta, ja jokainen euro tililläsi on jonkun toisen velkaa pankille. If everybody were to reimburse their debts, if that were possible, that everybody does reimburse their debts, there wouldn't be any money left. In fact, there's more debt than money available. And the reason is that interest is not created. When you go to a bank and borrow $100,000 to buy a house, they will check whether you are a good credit, and then they will decide to create the money, entering it electronically in your account, and say you have to bring back $200,000 in the next 20 years. The $100,000 of the first loan is created. The second one, the interest rate, is not created. So they send you in the world, compete with everybody else to bring in the second $100,000. That's how the money is kept scarce. It is through the competition between the different players for interest that is not created. So there's always less money than is necessary. Okay. And it's done systemically. Rahaa, jonka saamme ottaessamme lainan, kutsutaan peruspääomaksi. Takaisinmaksuksi ei kuitenkaan riitä, että palautamme pankille peruspääoman suuruisen summan. Kaikki pankkilainat noudattavat samaa periaatetta siitä, että peruspääoman lisäksi velallisen on maksettava korkoa. Pankit luovat luotonlaajennusprosessin avulla peruspääomaa, mutta mistä korko syntyy? Sitä ei ole kukaan luonut järjestelmään. Velan määrä on siis itse asiassa suurempi kuin olemassa olevan rahan määrä. Silti velallisen on maksettava sitä pankille. Luotu raha liikkuu järjestelmässämme erilaisissa velkaringeissä. Maanviljelijä velkaringistä 1 ottaa pankkilainan voidakseen maksaa mekaanikolle traktorinsa korjaamisesta. Mekaanikko ostaa palkaksi saamillaan rahoilla paikallisesta leipomosta pullaa. Leipuri puolestaan tarvitsee lisää vehnää ja ostaa sitä maanviljelijältä, joka nyt saamillaan rahoilla maksaa traktorin korjausta varten otetun lainansa takaisin pankille. Maanviljelijällä on kuitenkin ongelma, sillä hänen on maksettava myös korkoa ja siihen hänen rahansa eivät riitä. Hänen on löydettävä lisää rahaa toisesta ringistä, muuten hän menettää omaisuutensa pankille. Maanviljelijä myy maatilamatkailupalveluja turistille velkaringistä 2, jonka ansiosta hän pystyy maksamaan myös lainansa korot. Nyt kuitenkin rinkiin 2 on muodostunut vaje ja ongelma, sillä turistilla on autolaina. Rinki 2 tarvitsee lisää rahaa jostain toisesta samankaltaisesta velkaringistä. Kaikkeen rahaan liittyy korko-osuus, joten koskaan ei tule olemaan tarpeeksi rahaa kaikkien velkojen maksamiseen. Sen takia joidenkin on pakko mennä konkurssiin tai luovuttaa omaisuutensa pankille. Velalla on keskeinen rooli nykyisessä loputtoman talouskasvun mallissa. Uutta velkaa täytyy aina ottaa, jotta vanhat velat korkoineen pystytään maksamaan takaisin.
Tämä aiheuttaa valtiolle, yrityksille ja kansalaisille suuren paineen kilpailla ja saada aikaan talouskasvua. Taloudessa on olemassa eräänlainen jatkuva puutostila, jonka takia konkurssit ovat väistämättömiä. Tätä voisi verrata musiikkileikkiin, jossa musiikin loputtua jokaisen on etsittävä itselleen tuoli, mutta tuoleja on aina vähemmän kuin leikkiöitä. Yksityisen ja julkisen sektorin jatkuva velkaantuminen ja korkomenojen kasvu aiheuttaa enenevässä määrin konkursseja. On olennaista ymmärtää, että ongelman ydin ei ole pelkästään ylikulutus. Nykyinen rahajärjestelmä lisää velkaantumista ja maksuvaikeuksia johtuen sen rakenteellisista ongelmista. Se on sellainen peli, jossa joku aina putoo pois. Että johonkin aina se jää se velka. Tuntuu, että se velka niin kuin kiertää maailmaa ja rysähtää aina maa toisen jälkeen. Nyt meni oli Kreikka, Latvia, Irlanti, Etelä-Euroopan maat. Talousjärjestelmät jaetaan yleensä kahteen kategoriaan. Markkinatalouteen ja suunnitelmatalouteen. Suomessa, kuten muuallakin maailmassa, vallitsee globaali markkinatalous. Sen keskeisiä käsitteitä ovat kysyntä ja tarjonta, joiden perusteella hyödykkeiden hinnat määräytyvät, ainakin teoriassa. Käytössämme olevaa markkinatalouden mallia voidaan kutsua säännellyksi kapitalismiksi. Siinä omaisuus ja tuotantovälineet ovat yksityisessä omistuksessa. Kapitalismi pyrkii pääoman kasvattamiseen ja omistuksen keskittämiseen. Kaiken toiminnan ja päätöksenteon motiivina on taloudellisen voiton kasvattaminen. Aikaisemmin meillä oli 1900-luvulla eri vaiheessa, niin esimerkiksi Suomessa oli monia eri omistamisen muotoja. Että ei ollut pelkästään niin, että kapitalist voittaa tavoitteella, että yritykset on muuttanut muotoa ja niistä on tullut niin kuin lyhytjänteisempiä ja vaaditaan niin kuin osakkeenomistajille nopeampia voittoja, isompia voittoja ja niin edelleen. Vaan on tapahtunut myös se, että meillä on vain yhdenlaista omistusta olemassa. Että Suomessa oli paljon osuuskuntia, siis kooperatiiveja. Suomessa oli myös valtio-omisteisia yrityksiä, joita hallinnoitiin ainakin epäsuorasti tai välillisesti niin kuin demokratian pelisääntöjen mukaan. Ja sen lisäksi oli koko joukko niin kuin, sellaista yritystoimintaa, joka oli niin kuin hyvin ankkuroitunut johonkin tiettyyn paikkaan. Et oli kaiken maailman patruunoita, jotka kaikista autoritäärisyydestä huolimatta myös piti ihmisten hyvinvoinnista huolta niin kuin sillä paikkakunnalla tai niillä seudulla, missä ne toimi. Ja niin kuin, nämä kaikki on muuttanut muotoa ja tämän finansialisaation myötä niin ne on yhä riippuvaisempia osakemarkkinoista ja rahoitusmarkkinoista ylipäänsä. Ja silloin omistajan, ne osakkeen omistajan asema on sillä tavalla korostunut, että se toiminnan logiikka on pitkälti sitä, että maksimoidaan osakkeenomistajien lyhyen aikavälin tuottoja. Kuten jo mainittiin, kapitalismissa päätöksenteon motiivina on yksinomaan taloudellisen voiton kasvattaminen. Ihmisten hyvinvointi, eettisyys ja ekologisuus jäävät monesti toissijaisiksi arvoiksi. Yrityksillä ei ole yhteiskunnallista vastuuta, he ovat vastuussa ainoastaan osakkeen omistajille. Markkinataloudessa nykyisessä mallissa niin yritykset on yhteiskunnallisesti vastuullisia, jos se tuo niille rahaa. Sehän tavallaan yrityksen tehtävä on tehdä rahaa. Ei sen tehtävä ole olla vastuullinen. Kellä se vastuu on? Yrityksen toimitusjohtajalle sille tulee yhtäkkiä sellainen moraalikohtaus, että nyt mä aion tehdä vastuullista bisnestä. Nyt loppuu tää riisto. Niin sehän saa potkut se niin kuin vähän samalla viikolla, kun osakkeenomistajat saa kuulla, että ai mitä, se ei tee rahaa nyt ollenkaan. Ja se koskee ihan kaikkia, ketkä on. Millä tahansa tasolla onkin. Me voidaan sanoa, että jos ne yrittää tehdä jotain muuta kuin rahaa sille yritykselle, niin ne menettää sen vallan. Että nekin on tavallaan vaan ne pakotettuja pelaamaan samaa peliä. Kvartaalitalousmääritelmän mukaan toimii niin kuin neljännesvuoden periodeissa. Ja vaikka se horisontti olisi vähän pidempikin, että tuotekehittely vaatii kuitenkin 2 tai 3 tai 4 vuoden suunnittelua joissakin asioissa, niin osakemarkkinat kuitenkin vaikuttaa siihen niin kuin käytännön päätöksentekoon sillä tavalla, että jos se menee alaspäin, niin sitten täytyy aina tehdä jotain sellaista, mitä niin kuin markkinat odottaa. Ja markkinat usein niin kuin tuntuu odottamaan sitä, että pannaan paljon ihmisiä pellolle ja organisoidaan uudelleen yritystä. Täytyy olla kauheasti muutosjohtamista.
Ja usein se kuitenkin tarkoittaa sitä, että nekin ihmiset, jotka organisaatiossa jatkaa työntekoa, niin ei keskity sen itse asian tekemiseen, vaan ne harrastaa organisaation muutosta, joka on aika monille aika turhauttavaa ja se ei ole myöskään taloudellisesti kauhean tuottavaa toimintaa. Sitten kun sulla on tuollainen kilpailuasetelma, niin se, kuka pystyy myymään tuotteensa halvimmalla, on se, kenen tuotteet menee kaupaksi. Ja se, kuka pystyy myymään tuotteensa halvimmalla, on se, kuka maksaa vähiten palkkaa, kuka vähiten huolehtii ympäristöstä, kuka vähiten huolehtii yhtään mistään. Ja tässä tavallaan kaikki maat on sen kilpailuasetelmassa, että kuka pystyy kilpaa eniten heikentämään näitä, kuka pystyy saamaan kaikista alhaisimman hinnan. Ja se ei ole mitenkään hyvä tilanne, että kaikki maailman maat yhtä aikaa yrittää jotain samaa. Maailmassa tuotetaan ruokaa yli 10 miljardille ihmiselle joka päivä. Mutta silti 1/7 näkee nälkää. Miksi? Kyllä meillä olisi ruokaa kaikille tarpeeksi tälläkin hetkellä, jos se vaan jaettaisi tasaisesti. Niin uskomatonta kuin se onkin, niin edelleen Afrikasta esimerkiksi tuodaan nälänhätäalueelta enemmän ruokaa Eurooppaan kuin sinne apuna tai tämmöisenä muuna palautetaan. Onko pullovesiyrityksillä motiivia korjata köyhien maiden vedenpuhdistusta? Onko lääkefirmoilla motiivia oikeasti parantaa sairauksia, jos rahaa tekee parhaiten sillä, että ihmiset ostavat säännöllisesti pillereitä? Velkoihin lisätään korko, koska se on pankkien tapa tehdä voittoa. Pankit ovat yrityksiä siinä missä muutkin, ja ne toimivat markkinatalouden mekanismeilla. Voiton tavoittelu johtaa siihen, että moni asia, joka pitäisi tehdä, jää tekemättä, sen sijaan moni turha asia tulee tehtyä. Entä taloudelliset mittarit, kuten bruttokansantuote? Bruttokansantuote eli BKT on yksi talouskasvun mittareista, ja suuremman BKT:n väitetään usein olevan merkki positiivisesta kehityksestä. On olemassa myös toisenlaisia mittareita. Eräs hyvinvoinnin mittari ottaa huomioon muun muassa tuloerot, rikollisuuden, onnettomuudet, avioerot, saasteet, vanhustenhoidon ja vapaaehtoistyön. Tämän GPI-mittarin mukaan lähes kaikki länsimaat ovat rappioituneet tasaisesti viimeisen 30 vuoden aikana. Nämä vanhat mittaristot alkaa olemaan rikki. Mun mielestä on todella pelottavaa esimerkiksi seurata, jos mä olisin kapitalisti, niin mua hirvittäisi se, mitä tapahtuu esimerkiksi pörssikursseille nykyään, erityisesti Yhdysvaltain pörssikursseille, jotka on hyvässä nousussa samaan aikaan, kun talous romahtaa alta täydellisesti. Siis, että mitään ei tapahdu ja työttömyys alkaa olemaan yli 20% ja niin edelleen, mutta pörssikurssit pärjäävät hyvin. Mikä tarkoittaa siis sitä, että se on niin kuin samoin kuin lentokoneessa, josta korkeusmittari on rikki. Että ei tiedetä, missä mennään. Markkinoihin nimenomaan pitäisi just olla se väline, joka kertoo, että missä mennään, mutta ne ei kerro enää, koska ne on manipuloituja ja käytännössä kertoo jostain fiktiivisestä asiasta. Suomihan on siinä mielessä niin kuin hankala tässä, että me ollaan semmoinen lintukoto. Me ollaan jossain mielessä niin kuin kauempana ja ne tulee hitaammin nämä virtaukset tänne. Me pystytään pidempään uskottelemaan, niin kuin Katainen sanoi, että tämä ei koske Suomea kuitenkaan. Ennen kuin se sitten koskee. Se on rahajärjestelmä. On kaiken ytimessä. Kaikki raha luodaan velkana. Kaikki se velka pitäisi aina maksaa korkoineen. Se vaatii uutta velanottoa, että se on mahdollista. Mutta se uusi velanotto tuo taas uuden koron. Ja velka kasvaa. Ja itse asiassa nykyisen rahan, olemassa olevan rahan ja olemassa olevan velan välinen erotus myös kasvaa koko ajan. Ja se aiheuttaa sen tarpeen. Se rahasta tulee, vaikka sitä rahan määrä koko ajan lisääntyy tavallaan, niin se rahan niukkuus pahenee, velan suhde siihen rahan määrään, se vaan lisääntyy ja lisääntyy. Se luo sen kiihtyvän oravan pyörän, jota kaikki on pakko polkea. Se on ihan sama, olit se yksilö, sä olit, sulla on perhe, sulla on asuntolaina, et sä voi hypätä siitä pois, mitä sun asuntolainalle käy. Ja tää rahajärjestelmän muuttaminen, se ensinnäkin, se pitäisi olla niin, että sitä ei oteta itsestäänselvyytenä. Lakata ajattelemasta, että no raha on rahaa, että ei sitä voi mitenkään muuttaa. Se on sellainen suuri sokea kohta meidän kulttuurissa ajatella, että rahaa voi olla vain yhdenlaista. Että jos
jos me ei käytetä tätä nykyistä rahaa, niin sitten täytyy käyttää oravan nahkoja. Ihmiset oikeasti ajattelee näin. Se on sellainen, ihmisillä on sellainen sokeus rahaa kohtaan. Ja siitä pitäisi päästä eroon. Pitäisi todella laajasti alkaa ymmärtää niitä mekanismeja, joilla raha nykyisin luodaan. Ja pitäisi alkaa keskustelemaan, että voisiko olla jotain vaihtoehtoisia mekanismeja, jolla se raha tulisi luoda sen sijaan. Käytännössä sitten, jos mennään nyt tuohon isoon saliin, missä ne päätökset tehdään, niin siellä on sitten se 199 äänestäjää, koska puhemies on istumassa siellä ylhäällä. Ja 199 äänestäjää, joiden tehtävä on äänestää oman tuntonsa mukaan ja oman parhaan kykynsä mukaan. Mutta näinhän ei tietenkään tapahdu, vaan puoluekuri, ryhmäkuri on saatu tässä maassa aikaiseksi. En tiedä, kuinka pitkään se on ollut, koska en politiikan tutkija ole, että onko se ollut miet ja ajat vai ei, mutta käytännössähän täällä ei oikeastaan yhtään ryhmäkurista vapaita päätöksiä juurikaan synny. Asiat päätetään niin kuin jossakin muualla kuin tuossa isossa salissa, ja harvoin käy niinkään, että niitä varsinaisesti siellä ryhmäkokouksissa oikeasti käsitellään, eli käytännössä ne tulee käskyttämällä sitten. Kuinka Suomea sitten varsinaisesti johtaa? Missä se todellinen valta on? Mä oon nyt ollut 3,5 vuotta tässä talossa, ja en mä tiedä vastausta tuohon. Meidän aikanamme rahamarkkinoilla on kenties enemmän valtaa kuin koskaan. Se on kuitenkin yhä enemmän poliittisen ja demokraattisen päätöksenteon ulkopuolella. We have witnessed, I would say for the last 30 years, a reversal of the ideological dominance, and the 80s are marked, I would say, by let the economy works on its own. Let's deregulate the market. Don't intervene in the market. And then the political power disappeared in the economic sphere. In this way, the allocation of capital in the economy is only decided by market players. In this way, only market players decides who should work, who should be sacked, how the economy should work. There shouldn't be any intervention of the state in the economic affairs. Talous ei ole poliittista. Talous on määritelty politiikan ulkopuolelle. Mutta tietenkin, jos on vähänkään yleisempi politiikan käsite taustalla, niin ymmärtää, että se on tavallaan niin kuin retorinen siirto siirtää jotkut asiat pois yhteisen ja demokraattisen käsittelyn piiristä. Jos katsoo sitä historiaa, miten se kaikki meni, niin Nixonin hallituksen päätös silloin irrottaa kulta dollarista, siinä oli meidän suora kytkös Bretton Woods-kaudella, niin liittyy olennaisesti myös siihen, että miten oli alkanut hyödyntää Lontoon cityä ja Karibian meren veroparatiiseja saadakseen amerikkalaisille yhtiöille enemmän kilpailukykyä. Ja nimenomaan sitä kautta, että ne pääsivät kiertämään amerikkalaisen järjestelmän veroja. Ja meillä oli eurodollarimarkkina Lontoossa ja oli Karibian meren veroparatiisi, ne pystyi kotiuttamaan voittoa sitä kautta. Ja se oli nimenomaan Nixonin konservatiivisen ja aika uusliberaalin hallituksen tietoista politiikkaa yrittää parantaa amerikkalaisten monikansallisten yhtymien kilpailukykyä luomalla tällainen ikään kuin valtioiden ulkopuolella oleva järjestelmä, jota kukaan ei voi kontrolloida, viime kädessä ei myöskään amerikkalaista. Viime vuosikymmeninä globaali rahamarkkinatalous on siis voinut toimia yhä vapaammin valtioista välittämättä. Eräiden teorioiden mukaan tällainen markkinatalouden vapautuminen hyödyntää lopulta kaikkia osapuolia. Onko niin tapahtunut myös käytännössä? 70-luvun alusta alkaen tapahtunut finansialisaatio maailmantaloudessa, mikä tarkoittaa, että rahaan liittyvä spekulaatio ja raha-arvojen ekspansio tai inflaatio niin on määrittänyt yhä enemmän kuin kaiken taloudellisen toiminnan ehtoja ja myös politiikan ehtoja. Rahoitusmarkkinoihin liittyy tämmöinen vahva syklisyys. Eli se pyrkii tuottamaan kuplia, rahoitusarvot moninkertaistuu, mutta vailla mitään kunnollista perustaa missään muualla taloudessa. Ja tietyn pisteen yli mennään, niin se järjestelmä alkaa muuttua ihan kaoottisemmaksi. Ihan pienempi muutos jossain voi laukaista kriisikehitykseen. Se on oikeastaan ihan saman tekevää, että onko se joku tietynlainen asuntolaina köyhille ihmisille Yhdysvalloissa tai joku muu yksittäinen tekijä, jota sitten paketoidaan uudelleen rahoitusmarkkinoilla ja myydään eteenpäin ja niin edelleen. Se voi olla mikä tahansa heikko kohta siinä järjestelmässä. Tämä kuplien puhkeaminen on tullut aina yhä voimallisemmaksi, että tämä rahoitusmarkkinoiden syklien
amplituudi tai heilahduslaajuus on lisääntynyt näiden vuosikymmenien aikana. Tämä 2008-2009 kriisi oli selvästi kaikkein suurin tähän asti. Jos mennään vielä yksi kierros eteenpäin samalla tyylillä, niin seuraava tulee olemaan vielä isompi. Miksi maailman maat sitten toimivat epävakaiden rahamarkkinoiden ehdoilla? Eikö olisi mahdollista tehdä toisenlaista politiikkaa? Kansainvälinen valuuttarahasto IMF on eräs merkittävimpiä taloudellisen vallan käyttäjiä. Sen valta perustuu lainoihin, joita se myöntää rahaa tarvitseville valtioille. Vasta 70-luvulla alkoi kansainvälisen valuuttarahaston valta vahvistua yli monien maiden, samalla kun velkaantuminen alkoi lisääntyä. Ja tämä liittyy öljykriisiin ja sen jälkeiseen tilanteeseen ja siihen velkakriisiin, mikä on jatkunut koko sen kauden ajan. Ja on ollut sellaisia vaiheita, että kansainvälinen valuuttarahasto on saanut ikään kuin otteisensa noin 80-90 maata ja niiden talouspolitiikat aika suverenilla tavalla. Mutta esimerkiksi tämä oli 90-luvun loppupuolella tilanne, mutta 2000-luvulla tilanne muuttui sillä tavalla, että aika monet maat kuitenkin maksoi pois niitä IMF-velkojaan. Nyt 2008-2009 rahoituskriisi, joka on suurin sitten 30-luvun, niin johti siihen, että IMF tavallaan pääsi uudelleen kuvioihin mukaan. Se oli välillä vähän pois pelistä. No tällä hetkellä meillä menee reilut 2 miljardia euroa valtionvelan korkoon. Puolustusvoimiin menee jotain reilu 2,5 miljardia euroa. Mutta ensi vuonnahan se tulee olemaan se korkomenetti paljon suurimmat ja suurimmat. Että nyt se on lähentelee sitä samaa summaa, mikä meillä menee puolustusvoimiin. Niin maksetaan pelkkää korkoa valtionvelasta, ei mitään lainalyhennyksiä, vaan pelkkää korkoa. Et siitä se vuosi vuodelta tulee kasvamaan. Ja jos me jatketaan samalla tavalla kuin me ollaan jatkettu, niin sit me joudutaan IMF:n kuurille siinä vaiheessa, kun ei enää pystytä lyhentämään tarpeeksi sitä velkaa. Tyypillistä on se, että vaaditaan valtioita lisäämään vientiä, että velkojen maksamiseksi ja vähentämään tuontia ja samalla vähentämään myös julkista kulutusta, mikä tarkoittaa käytännössä hyvinvointipalveluiden vähentämistä tai lakkauttamista, tulonsiirtojen lakkauttamista. Sen lisäksi, että siirrytään niin kuin valtioiden sisällä yhä enenevässä määrin niin kuin yksityisten kapitalististen markkinavoimien varaan, niin samaan aikaan niin tämä kokonaisvaikutus on myös deflatorinen, mikä tarkoittaa sitä, että se pyrkii supistamaan niitä talouksia. Eli ne maat, jotka on vaikeuksissa joutuessaan tämän tyyppiselle kuurille, niin joutuu helposti vielä syvempiin vaikeuksiin. Sitten tulee tällainen huono itseään vahvistava kierre. Afrikassahan se on tehty oikeastaan joka maassa tähän mennessä. Etelä-Amerikan maissa se on tehty jo melkein joka maassa tähän mennessä. Ja se tehtiin nyt Kreikassa. Siellä kanssa määrättiin, että kaikki pitää myydä. Ja nyt se historiallisia saaria myöten ne pitää myydä. Irlannissa niillä tulee sama tilanne. Irlannissa on jopa sellainen tilanne, että EU sanoo, että niiden pitää hyväksyä budjetti ennen kuin siellä voidaan äänestää vaaleissa. Sillä hallituksella, jota voi äänestää vaaleissa, niin se ei saa päättää budjetista. Budjetti täytyy päättää etukäteen. Vasta sitten ihmiset voi äänestää, että ketkä ne haluaa niitä johtamaan, kun kaikki on jo päätetty. Että tämä on se, mihin se johtaa, kun maksetaan sitä velkaa. Suomen itsenäisyyden kannalta niin tärkeä asia oli Euroopan unionin liittyminen. Ja että Suomi on osa sellaista kokonaisuutta, joka vaikka se, joka on varsinainen liittovaltio, niin kuitenkin on selvästi ylikansallinen kokonaisuus, niin tarkoittaa, että semmoinen klassinen suverenivaltion määritelmä ei enää täyty. Suomi käytännössä jakaa valtiosuvereniteettinsa monien muiden maiden kanssa Euroopan unionissa. We all know the truth. The Lisbon Treaty is the same as the EU Constitution. Exactly the same number of new competences. Exactly the same number of surrenders of veto. It is virtually identical in every regard. And it is constitutional because it gives this European Union a full legal personality. But worse still, it gives it the ability to amend itself in the future without having to refer to more intergovernmental conferences. It gives the EU the ability to legislate over literally every single aspect of our lives. I'm told, though, I shouldn't worry, because the flag and the anthem have been dropped. Well, pull the other one. There's a great big flag at the front there. It's nonsense. It's all part of the lie.
itsenäisyydenkin kysymys on vähän sellainen, että ennen vanhaan kun valloitettiin maita, niin ne armeija taistelee sen maan armeijaa vastaan, se voitetaan, miehitetään ja sitten se määrätään verolle. Että se valloitettu maa maksaa sille valloittajalle veroa siitä lähtien. No Suomehan ei ole valloitettu sotilaallisesti, mutta me ollaan velassa. Me on annettu pankkia luoda rahaa meidän talouteen. Keskeisiä toimijoita suhteessa valtioiden talouspolitiikkaan niin on ne, jotka määrittää valtioiden luottokelpoisuutta. Ja pari kolme amerikkalaista yhtiötä on siinä keskeisessä asemassa. Ja kun ne voi ehdollistaa valtiota sitä kautta, että hyvän luottokelpoisuuden saaminen edellyttää tietynlaista talouspolitiikkaa ja tyypillisesti hyvin uusi liberaalia talouspolitiikkaa, niin se on yksi sellainen valtamekanismi, mikä vaikuttaa siihen, että miten me arvioidaan, että onko Suomi itsenäinen vai ei. Minusta Suomi ei ole itsenäinen Euroopan unionin takia, ei myöskään maailmanlaajuisten rahoitusmarkkinoiden takia. Meillä on monia muitakin muotoja, miten eri maiden taloudet on peruuttamattomalla tavalla yhteen kietoutuneita. Sodanjälkeinen suuri, joka jossain mielessä on niin kuin tämmöinen menestyskertomus, hyvinvointivaltion luominen ja talouskasvun luominen ja sen koko ajan kasvavan kakun jakaminen, niin se ei enää ole mahdollista ja se ei toimi. Ja siis jossain määrin siis nuoret ihmiset varmaan maailmalla rupeaa sen tunnistamaan ja tunteekin siis tämä ajatus siitä, että just useimman sukupolven ajan on ollut se oletus, että seuraavalla sukupolvella tulee olemaan taloudellisesti paremmin kuin edellisellä. Niin se on loppunut. Siis että sikäli nuoret tulee erilaiseen maailmaan kuin omat vanhempansa. Eikä voi ottaa niitä politiikkaoppejakaan vanhemmiltaan. Ainut mahdollisuus on etsiä kokonaan uusia tapoja tehdä politiikkaa. Ja siinä mielessä taas mun mielestä se on ihan täysin realistinen käsitys, mitä monilla nuorilla ihmisillä on. Että politiikka ei kiinnosta eikä sillä ole mitään relevanssia heidän elämänsä kannalta. Se on ihan totta, ei sillä olekaan mitään relevanssia. Tottele minua, niin saat vaalirahoitusta. Jos puolueet hyväksyvät kaikki rakennushankkeeni, voin laillisesti antaa rahaa heidän kirstuihin. Paljon tykkään tästä demokratiasta. Voin päättää asioista antamalla vaalirahoitusta. Suomessa oli tietenkin tietyt omat toimijat, jotka ajoivat näitä intressejä. Niin kuin kaikkialla muuallakin, niin kun me eletään kapitalistisessa markkinataloudessa, myös silloin demokraattisen hyvinvointivaltion kokouskautena me elettiin kapitalistisessa markkinataloudessa. Ja tietyillä toimijoilla on sellaisia järjestelmässä intressinä vapauttaa markkinoita, mikä tarkoittaa, että ne, joilla on pääomaa, saa maksimaalisesti tehdä, mitä ne itse haluaa, mitä ne lystää. Ja sellaiset opit, jotka tukee tätä perustavoitetta, niin on tietenkin suosittuja näiden keskuudessa. Ja oikeaoppinen taloustiede on siinä kauhean tärkeä. Ja silloin 80-luvulla, kun Suomessa rahoitusmarkkinoita vapautettiin, niin olennaista oli marssittaa tänne ulkomaisia tunnettuja asiantuntijoita, niin kuin Svoboda esimerkiksi, joka tuli Suomen Pankin kutsumana ja muiden tahojen kutsumana kirjoittamaan raportteja Suomen tilanteesta ja antamaan suosituksia, jotka noudatti aika tarkkaan IMF:n yleisiä oppeja ja oikeaoppisen taloustieteen ja uusliberaalien ideologian oppia. Mutta kyllä se näyttää menemään Suomessakin niin kuin enemmän siihen suuntaan, että just nämä isot puolueet on siinä vanhassa paradigmassa niin tiukasti, että niiden ainut lääke tähän tilanteeseen on se todella, että tarjotaan ihmisille pidempiä työuria ja pidempiä työpäiviä ja leikkauksia ja niin edelleen. Eli leikataan hyvinvointivaltioja, tehdään enempi töitä ja toivotaan, että se vanha kone käynnistyy ja ajatellaan sikäli niin kuin niiden vanhojen ehtojen ja vanhojen systeemien mukaan, mikä johtaa kaikkialla ihan samalla lailla niin kuin Yhdysvalloissa näkyy, Euroopassa näkyy ja nyt niin kuin rupeaa näkyy Suomessakin tämä tämmöinen autoratiivinen keskusjohtoinen politiikka. Eli ne rajalinjat ei tule olemaan niin kuin mikään vasemmisto ja oikeisto, vaan ne rajalinjat tulee olemaan tämmöinen isot puolueet, autoritaarinen johtamistapa, myös niin kuin semmoinen, mitä pahimmillaan, mitä Italiassa ja Venäjällä näkyy, ja sitten joku hajautettu anti-autoritaarinen ruohonjuuripolitiikka.
Meillä on välttämättömyysretoriikka, meillä on kilpailukykyretoriikka. Molemmat liitetään helposti yhteen tämmöisellä elojäämisretoriikalla. Eli kilpailukyvyssä on kysymys Suomen taloudellista elojäämistä ja sen takia ne täytyy ymmärtää, että ne on välttämättömyyksiä, mitkä pitää hyväksyä. Olennaisempaa vielä huomata se, että ne opit on itse asiassa aika kontrafinaalisia, eli ne kääntyy helposti omia tarkoituksiaan vastaan. Ne ei tuota niitä vaikutuksia, mitä niillä väitetään olevan. Että kilpailukyvyn nimessä voi kyllä toki tehdä asiat, jotka muuttaa tulonjakoa ja valtasuhteita. Mutta tuottaako sitä taloudellista tehokkuutta, mitä väitetään, niin on erittäin kyseenalaista. Taloudellinen kasvu henkeä kohti laskettuna on vähentynyt myös Suomessa ihan selkeästi. Ja samaan aikaan niin se kasvu, mikä on, niin jakautuu ihan epätasaisemmin. Eli käytännössä aika pieni väestönosa hyötyy nykyistä taloudellisesta kasvusta. Suomessa, kuten monissa muissakin maissa, taloudellisella ja poliittisella eliitillä on hyvin läheinen suhde. Yksi osoitus tästä on niin sanottu pyöröovi-ilmiö, jossa korkeassa asemassa olevat poliitikot siirtyvät markkinavoimien palvelukseen ja päinvastoin. Tämä kytkös vaikuttaa selvästi koko kansaa koskeviin päätöksiin. Nyt pelastetaan Kreikkaa ja Irlantia. Eihän siinä pelasteta Kreikkaa tai Irlantia. Niiden maiden ihmiset saa kärsiä. Ainut, ketä siinä pelastetaan, on niiden velkoja. Ne on molemmat velkaa eurooppalaisille pankeille. Ja jos ne pankit ei saa rahoja, niille tulee luottotappiota ja se olisi tietty ihan kauheata. Ja kun huomaa, että miten nämä päätökset ne menee yksimielisesti läpi eduskunnassa ihan älyttömän nopealla aikataululla, ilman että niistä syntyy edes mitään keskustelua, aina on olevina niin kiire, niin kyllä se kertoo jotain voimasuhteista yhteiskunnassa. Kun pankit on pulassa, niin länsimaat, niiden hallitukset, ne on yhtäkkiä yhtä mieltä. Viikonlopun aikana ne saa miljardia euroja suuruiset päätökset läpi. Päätökset, joissa niin jos vähänkin tutkailet, niin ei niissä ole mitään järkeä. Lainata rahaa joillekin, jotka ei pysty maksamaan velkoja, mutta niitä vaan menee kaikki läpi. Siinähän viikonlopun aikana piti päätökset tehdä. Eli nämä tuodaan sillä tavalla, että tässä on nyt pakkorako. Ja kukaan ei selittänyt, minkä takia se esimerkiksi piti maanantai aamuna olla valmis se vakauspaketti ennen kuin Japanin pörssi aukeaa. Että mikä maailmanlopun romahdus silloin olisi muka tullut. Kukaan ei niin yrittänyt edes matemaattisesti spekuloida sitä, että millä tavalla se olisi Eurooppa loppunut sitten siinä. Eli siinä käytettiin taas sitä hyväksi todettua tapaa, että sanottiin, että on nyt pakko tehdä ja annettiin aikaa äärimmäisen vähän, että käytännössähän puolen kokouksilla meni sitten niin kuin suuri valiokunta ja talousvaliokunta, jonne asia myöskin kuuluu, niin käytännössä me ei saatu aikaa ollenkaan niin kuin lausunnon luomiseen, eli me saatiin suuren valiokunnan paperit muistaakseni sillä tavalla, että tunnin päästä meillä piti lausunto olla valmis, eli meillä ei jäänyt mitään mahdollisuutta niin kuin lausua aiheesta mitään. Nämä yleensä on tahtonut olla semmoisia, että sanotaan sitten vaan, että tämä on pakko tehdä tai hukka perii. Samalla laillahan se meni silloin 90-luvun lamassa ja yön hiljaisena tunteena sitten niitä tehtiin ja kaikki paperit on julistettu salaiseksi. Et silloin kun rupesin itse tutkimaan, että miten ne päästi silleen käymään, niin totesin aika nopeasti, että seinä tulee vastaan, että mitään papereita ei oikein saa. Et siellä ei tiedetä, kuka päätökset teki ja millä perusteella. Meillähän on nyt olemassa esimerkiksi WTO ja meillä on olemassa Bretton Woods-instituutio. Meillä on itse asiassa olemassa tuhansia erilaisia kansainvälisiä sopimuksia ja satoja merkittäviä kansainvälisiä järjestöjä. Ja niiden toiminta on hyvin olennainen osa kaikkea sitä, mitä tapahtuu myös Suomessa. Mutta siinä on hyvin vähän läpinäkyvyyttä, hyvin vähän demokraattista tiliä ja vastuuvelvollisuutta, varsinkaan niin kuin suoremmin kansalaisille. Kokoomus on ollut aika reilu ja suora näissä. Eli me kannatetaan NATO-jäsenyyttä, koska se A vahvistaisi meidän turvallisuutta ja B vahvistaisi meidän kansainvälistä vaikuttamista. Hallituksen linja ja meidän linja on tällä hetkellä, pidetään ovi auki. Mutta sitten taas toisaalta demarithan on sanoneet, että 4 vuoteen ei mennä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että NATO-jäsenyys on veksi seuraavan hallituskauden ajaksi. Mutta vaalit on nyt tulossa, niin aiotteko viedä Suomen Naton, jos olette pääministeripuolella? En usko, että ollaan viemässä. Se on niin kuin mun perussetti, koska ei ole kansanenemmistö tai poliittisen lupauksia on monenlaisia. Ted Honderitz-niminen englantilainen tutkija on hienosti kuvannut, miten tämä on niinku oikeasti niinku hierarkinen demokratia, se mikä meillä tällä hetkellä on. Ihan siinä mielessä, että korkein tulokymmenys
verrattuna alimpaan tulokymmenykseen, niin tosiasiassa tässä demokratiassa se päättää enemmän kuin se alin kymmenys. Eli se on niin kuin siinä mielessä ihan niin kuin tuloluokkien mukaan hierarkinen, eikä aidosti demokraattinen. Se, että mukaan voidaan äänestää joku tonne vaikuttamaan asioihin, niin se on ihan täyttä teatteria, se on sumutusta. No se on sellainen teatteriesitys, mikä rahavalta on laittanut. Että joo, äänestäkää ihmiset tota puoluetta, äänestäkää tota puoluetta. Aina vuorovuosin. Niin kuin Yhdysvalloissa nähdään, niin siellähän demokraatit ja republikaanit vaihtelee. Ja aina silleen tulee pelastamaan sen tilanteen ja syyttää aina sitä toista. Suomessa ihan sama, että meillä nyt on vaan silleen kolme, mitkä siinä vaihtelee. Globaali rahatalous käsittääkseni kuitenkin hyvin pitkälti perustuu ns. Fiat-rahaan ja tällaiseen niin kuin itse tarkoitukselliseen velkauttamiseen, joka antaa suunnattomasti valtaa heille, joilla on valta antaa tätä velkaa ja kontrolloida tämän järjestelmän toimintaa. Ja sehän on jo lähtökohtaisesti niin fundamentaalisesti iso asia nykyyhteiskunnan toiminnassa ja niin väärin, niin vinoutunut niin sanotusti, että me ei tosiaankaan tarvita mitään erityisiä salaliittoteorioita käsittämään se fakta, että me ollaan kusessa niin sanotusti. Yhteiskunta jaetaan usein kolmeen eri osa-alueeseen. Ne ovat valtiollinen eli julkinen sektori, taloudellinen eli yksityinen sektori sekä kansalaisyhteiskunta. Olemme juuri tutustuneet talouden ja politiikan toimintaan, mutta entä kolmas sektori? Mikä on kansalaisten rooli yhteiskunnassamme? Jos katsoo varsinkin OECD-maailmassa kehityskulkuja, niin meillähän on aika raju tämmöinen osallistumisen lasku, että kansalaisyhteiskunta ja poliittinen kansalaisyhteiskunta erityisesti niin on kokenut aikamoisen romahduksen. 70-luvulla niin Suomessa poliittisiin puolueisiin saattoi kuulua satoja tuhansia jäseniä. Meillä oli hirveän määrä erilaisia yhdistyksiä, kansalaisjärjestöjä ja ihmiset aktiivisesti osallistui monet moniin. Ja nyt meillä suurin osa ihmistä ei osallistu mihinkään. Ne ei ole puolueiden jäseniä, eikä ne kuulu mihinkään yhdistyksiinkään näin samalla tavalla. En mä oikein tiedä, mikä se on se kansalaisyhteiskunta, mistä niin paljon puhutaan. Kuka sitä edustaa? En mä tiedä, onko Suomessa sellaista. Milloin Suomessa ihmiset on kadulla jonkun asian puolesta? Milloin Suomessa joku kansan mielipide on muuttanut jonkun asian? Että se oli herrat tekemässä sitä noin, mutta sitten kun kansa nousi takajaloille, niin sitten se tehtiinkin näin. Niin kuin esimerkiksi Ranskassa tapahtuu vähän väliä. Ei ainakaan mun elinaikana koskaan Suomessa tapahtunut mitään sellaista. Euroopassa on nyt just jännä tilanne sen suhteen, että osassa paikkaa näyttäisi siltä, että leikkauksia ja tämän vanhan politiikan jatkumista niin nielastaan niin kuin helpommin. Ja sitten osassa paikassa, niin kuin nyt erityisesti Kreikassa ja just Ranskassa, sitten sitä ei nielasta niin pureksimatta. Se on oikeastaan hauska ja hyvä, että tämä velkakriisi alkoi Kreikasta. Jos se olisi alkanut Suomesta, niin suomalaiset olisivat vain tyytyväisiä, että joo, leikatkaa meidän palkat ja etuudet. Mutta kun se alkaa Kreikasta ja Ranskasta, niin täälläkään ei ehkä kehdata olla sitten kilttejä sitten, kun se tulee. Jotta demokratia voisi toimia, on meidän kansalaisten osallistuttava yhteisten asioiden hoitamiseen. Jos emme osallistu, joku toinen tekee päätökset puolestamme. Kyllähän meillä on rahaa, mutta sitä ei anneta. Köyhälistö pidetään köyhälistönä ja sillä sipuli. Meillä on se kehitys, että tuloerot kasvaa. Eli meillä Suomessakin alkaa olemaan jonkinlainen määrä todella rikkaita ihmisiä. Eli samaan aikaan sit ilmestyy myös luksusliikkeitä, luksusautoja, luksuskämppiä, joita myydään. Ja tämä osittain niinku peittää sen tosiasian, että yhtä aikaa niinku sellainen keskiluokan kova kulutus laskee. Liikehuoneistoja ja kauppoja jää tyhjiksi. Mutta se polarisoituu sillä lailla, että samaan aikaan tulee sitä luksusta sinne toiseen päähän ja sitten kansan iso osa, kulutuksen iso osa siirtyy alempaan, halvempaan, pienempään ja niin edelleen. Jotkut esittävät, että tuloerojen kasvun myötä myös yhteiskunnan vauraus kasvaa ja kaikki voivat paremmin.
Asia ei ole kuitenkaan niin yksinkertainen. Tämä tutkimus osoittaa, että rikkaissakin maissa voi olla vakavia ongelmia, kuten rikollisuutta, sairauksia ja mielenterveysongelmia. Pelkkä rahallinen vauraus ei siis ole riittävä mittari yhteiskunnan hyvinvoinnin arvioimiseen. Tästä kuvasta näkyy, että mitä pienemmät tuloerot yhteiskunnassa ovat, sitä vähemmän terveydellisiä ja sosiaalisia ongelmia esiintyy. Ongelmat lisääntyvät selvästi tuloerojen kasvun myötä. Hyvinvoinnin salaisuus ei siis ole rikkaus, vaan tasa-arvo. Me ollaan menossa kohti tämmöistä amerikkalaistyylistä rahanvaltayhteiskuntaa, jossa rikkailla on kaikkia, köyhillä ei ole mitään muuta kuin almuja, mitä ne sitten saavat tuolta sitten kadukulmien joulupadoista. Ja mä en ymmärrä, miksei tuntuu, ettei kukaan välitä siitä. Toisten köyhyys unohtuu helposti, kun itsellä menee hyvin. Meillä Suomessa on vielä paljon niin sanottua keskiluokkaa. He käyvät töissä ja heillä on varaa kuluttaa ja matkustella. I'm going to make a rough claim that about 95% of family feuds, problems, breakdowns, are about money. And I'm probably conservative. What's so special about money? Why do we deal about money as basically the breakdown in the family? Why is it so frequent? Semmoinen moralismi, että kaikki velkaantuminen on paha tai huono, niin on liian yksinkertaista. Mutta toisaalta se tapa, millä velkaa on luotu ja kehitetty viimeisten 30-40 vuoden aikana, niin on enenevässä määrin ollut kestämättömällä pohjalla ja vaikuttaa ihmisten arkielämään aika monella tavalla. Ja yksi sellainen keskeinen tapa on myös se, että se alkaa muuttaa ihmisten toimijuuden luonnetta. Että se tarkoitettu vaikutus, että ihmistä tulee enemmän tämmöisiä järkeviä taloudellisia toimijoita, homo economicus, laskelmoivia egoisteja tai ainakin sellaisia, jotka pyrkii maksimoimaan jotain hyötyjä, niin sillä on myös aika pitkälle meneviä sosiaalisia seurauksia ihmisten arkielämän kannalta. Se muuttaa sitä, miten ihmiset järjestää suhteessa toisiin ihmisiin työorganisaatioissa, koulutusinstituutioissa ja arkielämässä, mukaan lukien intiimisuhteet. It's interesting that anybody, whether you're a man or a woman, whether you're aggressive naturally or very sweet and cooperative naturally, if you're going to have to make the money to live, I make you a prediction. You're going to have to fight for it. You're going to have to compete for it. Is that in nature out there? Is that the world is that way? Or is it the money system that's between us and the world that is that way? I make the second claim. Velkaantuminen on osa, siis suora seuraus finansialisaatiosta ja arkielämän kannalta niin tärkeää on tietenkin asuntolainat ja sellainen velkaantuminen, mutta myös tietenkin kulutusluotot. Että Minsky ja monet muut taloustieteilijät on sanonut ja argumentoinut, että meillä on olemassa sellainen sisäänrakennettu tendenssi kapitalistisessa markkinataloudessa siihen, että raha alkaa ikään kuin enenevässä määrin kontrolloida ihmisten elämää. Ja se tapahtuu nimenomaan velkaantumisen kautta, eikä pelkästään ihmistä, vaan yritysten ja valtioiden ihan yhtä lailla. Se tapahtuu velkaantumisen kautta. Meitä kannustetaan kuluttamaan ja velkaantumaan, koska siten talouden rattaat pidetään pyörimässä. Mitä enemmän otamme lainaa ja ostamme tavaroita, sitä enemmän tarvitsemme rahaa. Mitä enemmän tarvitsemme rahaa, sitä tiukemmin joudumme sitoutumaan työelämään. Eilisen huippusuoritus on tämän päivän tulosneuvottelujen lähtötaso, joka pitää ylittää, tai sitten putoaminen uhkaa. Keskiluokkaista fantasiaa hallitsee nimenomaan putoaminen, kertoo vaikka joku Barbara Ehrenreich. Joka kuudes suomalainen työntekijä pelkää tulevansa äänestetyksi ulos heikoimpana lenkkinä. Keskimääräinen työaika kaikki alityöllisyys mukaan lukien on vähentynyt, niin se on näillä työn raskaan raatajilla eli asiantuntijoilla, ylemmillä toimihenkilöillä rankentunut. Työpäivät pitenee ja niistä ei palaudu. Työ hallitsee arkea paljon enemmän. Tunkee kotiin, täyttää mieleen. Ja senpä takia sitten on kysyntää lyhyillä tyydytyksillä, shoppailulla, naukkailulla, kaikenlaisella saamisella. Kun koko ajan uhataan menettää, kenenkään asema ei ole varma, niin turvaobjekteja haalitaan lisää.
Maksimaalinen huippusuoritus on asetettu vähän niin kuin joka eri elämän alueelle. Se on huippusuoritusta ilmeisesti myös terveyden sektorilla, se on huippusuoritusta työelämässä, opiskelussa ja myös siellä vapaa-ajalla pitäisi olla valtavan tehokas. Täytyy olla ne tärkeät tietyt harrastukset, jotta olet se kunnon ihminen. Meidän ruumissuhteille ominaisin piirre tänä päivänä tuntuu olevan se, mitä enemmän niin kuin unohdat ja siirrät sivuun niin kuin ruumiin perustarpeet. Jos on nälkä, niin koita jotenkin se niin kuin siirtää sivuun. Tai jos olet väsynyt, niin superihminen tietenkin jaksaa, reppuli-ihminen jaksaa. Tämmöinen maksimaalinen tavoitetaso, ei se voi aiheuttaa kuin kroonista uupumusta ja ei-hyvinvointia. Ongelmasyöminen ja syömishäiriöiden lisääntyminen niin kuin nuorten ja nuorten aikuisten keskuudessa on erityisen niin kuin osoittava mittari tästä. Ruumista ollaan valtavan kiinnostuttu ja sitä se pyritään pitämään muuttumattomana nuorekkaana ja kaikki tällaiset niin kuin vanhenemiseen liittyvät piirteet pyritään silottelemaan. Meillä on hirveän kuluttava suhde omaan ruumiiseen. Tavoittamaton on asetettu meille tavoitettavaksi. Työ aiheuttaa monelle kiirettä ja stressiä, samalla kun itse työn sisältö voi olla täysin yhdentekevää ja jopa turhauttavaa. The word job was invented in the industrial age in England. It didn't exist before. And it describes a pile of things that one does for money. Work is a very, very old concept. And work is something you do because you're passionate about or because you're good at it or because that's what you love doing. A job is specifically something you do for pay. Pay in national money, to be precise. Totta kai me kuvitellaan, että me ollaan vapaita. Otetaan nyt se menestyvä liikemies, jolla on hieno talo ja urheiluauto ja vaimolla on kaikkea mahdollista ja lapsilla on hienot pelit ja vehkeet. Mutta sitten tällä menestyvällä liikemiehellä yksi päivä tulee sellainen vapauden puuska, että hetkinen, että tänään onkin vapaa mies, että en mekään töihin, että mä lähden tonne, en mä tiedä, vaikka laskettelee tai en mä tiedä, tekee ihan mitä vaan. Se ottaa yhden päivän töistä vapaata ja sanoo, että en mene. Ja mitä sille tapahtuu? Niin sehän saa potkut saman tien. Soittaa töihin ja sanoo, että en tuu tänään. Sitten kun se saa potkut, se ei pysty hoitaa sen seuraavaa lainanlyhennystä. Sitten kun se ei pysty hoitaa sen lainanlyhennystä, se menettää sen talon, se menettää sen auton. Sitten kun se on menettänyt sen auton ja talon, se menettää sen naisen. Ja sitten se menettää kaiken. Ja kohta se on katuva tässä juomassa. Et kyllähän meillä on kaikkea kivaa. Mut sinä, jos se yhdenkin kerran tekisi jotain vapaasta tahdosta ja sanoisi, että hetken mä en suostukaan tähän yhden päivän ajan. Se loppuu siihen. Et sen verran meillä on vapautta. Nykyinen elämäntapamme ei ole ruumiillisesti niin kuluttavaa kuin ennen, mutta suoritus- ja ulkonäköpaineista johtuva stressi asettaa monen terveyden ja mielenterveyden vaakalaudalle. Vaikka ajat muuttuvat, yksi asia pysyy samana. Hyvän terveyden perusta on kunnollinen ruoka. Ostoskeskuksen vieressä on valtava valmisruokien tehdas. Jättimäinen laitos, jossa kaikenlainen kuvaaminen on ehdottomasti kielletty. Tiedämme kuitenkin, että kemikaalien ja teollisten lisäaineiden avulla tuotteiden valmistusaikaa on lyhennetty, raaka-aineiden kulutus ja kustannus on pudotettu minimiin, ja mitä tärkeintä, tuotteiden hyllyikää kaupassa on lisätty moninkertaiseksi verrattuna alkuperäiseen aitoon vaihtoehtoon. Useat ruokaan lisättävät aineet ovat täysin tuntemattomia tavallisille ihmisille. Monissa ruuissa käytetään esimerkiksi fosfaatteja, jotka tutkitusti haittaavat ravintoaineiden imeytymistä ja voivat aiheuttaa jopa osteoporoosia eli luukatoa. Miksi elintarviketeollisuus sitten käyttää fosfaatteja? Ehkä sitä ensisijaisesti kannattaisi kysyä niin kuin teollisuudelta ja et miten he näkevät sen, että onko ne korvattavissa tai onko ne tarpeellisia. Kyllä niille varmasti niin kuin on nähty käyttötarkoitus perusteltu, koska ne on hyväksytty meidän lisäainelainsäädännössä. Ruoan sisällön määrittävät siis elintarviketeollisuuden intressit. Kuten muutakin teollisuutta, myös sitä ohjaa kilpailun ja voiton tavoittelun logiikka, jolloin ruoan tuoreus ja terveellisyys jäävät toissijaisiksi. Jos emme saa tarvittavia ravinteita ruoasta, sairastumme ja joudumme lopulta kääntymään lääkäreiden puoleen.
Yhteiskuntamme onkin hyvää vauhtia medikalisoitumassa, mikä tarkoittaa, että lääketiede näyttelee yhä isompaa roolia meidän jokaisen elämässä. Sitten 80-luvun niin toi lääketiede on traagisesti muuttunut pelkäksi bisnekseksi. Ja mun käsityksen mukaan, jos me saataisiin kunnon ruokaa, niin valtaosa ihmisistä tarvitsisi mitään hoitoa eikä lääkärit. Mutta meistä on tehty tavallaan sairaita. Ennen oli lääkkeitä, jokainen lääketiede teki laajan skaalan erilaisia lääkkeitä, mutta teki kunnon tutkimusta. Nyt suurin osa näiden Pfizereiden ja muiden isojen firmojen niin kuin rahoista tai niistä kulunkeista menee markkinointiin ja lääkäreiden lahjontaan. Et tutkimukseen menee ihan pieni osa, koska ei siellä ole mitään tutkimusta, vaan ne pelaa niillä vanhoilla molekyyleillä, jotka ne vaan vähän muuttelee. Mä niin kuin katsoisin, että kyllä syöpä on man-made disease ja se johtuu ennen kaikkea ravinnosta ja sen laadusta. Ja tämä on niin kuin nähtävissä eri kulttuureissa, että sellaisissa paikoissa, missä on alkuperäinen ravinto, niin ei juuri syöpää ole, mutta kun sinne sitten tulee tämä länsimainen viisaus, niin jopa alkaa olla kaikki nämä sairaudet. Eli diabetes, sydäntaudit, syöpä, ne on kaikki samasta lähteestä, ne on vaan eri tavalla reagoi ihminen. Tuossa oli yksi englantilainen analyysi, joka äkkiä kyllä hävisi sitten markkinoilta, koska se uhkaa bisnestä, oli se, että nämä sytostaattihoidot, niin kun ne aloitetaan, niin kolmannes kuolee ihan siihen lääkkeeseen. Kolmannes potilasta heti. Ja sitten vaan pannaan syövän piikkiin. Et nämä hoidot on paljon vaarallisempia kuin usein se tauti. Et se tilastointi on esimerkiksi täysin virheellistä. Me ei edes tiedetä, mikä on se syövän todellinen tilanne. Syöpä on tullut semmoisessa bisnekseksi. Tosiasia on se, että ravinnolla ja vitamiineilla pystyy vaikuttaa todella paljon mielenterveyteen ja ihmisen hyvinvointiin. Ja nyt tämän Codex Alimentariusin yhtenä päämääristä on, jos ei kieltää vitamiineja ja muita ravinteita, niin monopolisoida ne lääketeollisuuden alaiseksi. Eli se, mikä tulisi tehtaasta, olisi niin kuin sallittu ja terveellistä. Se, mikä tulee luonnostoon, patologista ja kielletty. Että jos vaan näin tiivisti, miten mä sen ymmärrän. Ne on semmoisia ylikansallisia, globaaleja, monoliittisia Jumalan käskyjä, jotka sitten toteutetaan. Sehän on niin kuin Suomessakin näkee niin kuin tuossa ruokakaupassa sillä tavalla, että tämmöiset EU:n idioottimaiset säännöt, niin niitä sitten suomalainen pilkunussia viranomainen niin kuin toteuttaa, niin täällä ei voi mitään myydäkään. Siis kun mä oon noiden luomukauppiaiden kanssa jutellut, niin kaikki on kielletty, ja sä teet. Et se on vaan sallittu ne, jotka on muoviin kääritty, steriloitu ja siihen säteletty, niin ne on niin kuin ainoa sallittu. Jos saisit lääketehdas ja sun pääbisnes on valmistaa lääkkeitä ja sitten Codexin kautta sä alat valmistaa myös vitamiineja, olisiko sun intresseissä valmistaa hyviä vitamiineja? Ja siis kun lähtökohtaisesti lääketeollisuus tietää, että ne vitamiinit on pahin kilpailija niille mielialalääkkeille, niin jos sä pääset valmistaa sekä vitamiinit että mielialalääkkeet, niin kuinka hyviä vitamiineja sulla olisi niinku agendas tehdä? Tuosta Codexista vaan sen verran, että siinähän on just toi, että jos joku tuommoinen piparmintto pannaan sinne alle, niin siinähän on vahvasti sellainen bisneksen maku, että tämä tulisi lääkäreiden hallinnaan. Että vain lääkärit saisi määrätä vitamiineja, vain lääkärit saisi määrätä piparminttua. Ja siltä riistetään kansalta niin kuin mahdollisuus hoitaa itse itseänsä. Ja siinä mielessä sitä täytyy absoluuttisesti vastustaa. Ja sitten niin kuin mikä noin särsyttää tavattomasti, niin että se on demokraattisen keskustelun ulkopuolella. Se vaan astuu yhtäkkiä voimaan. Ja sitten sanotaan, että säädökset on tämmöisiä ja mun mielestä se on käsittämätön. Niin kuin, että kun vaalitkin on tulos, mennä edes äänestää niitä tyyppejä, että kun ne ei tee tuollaisia asioita, ei tee mitään. Ja se on semmoinen, joka koskee meitä kaikkia. Hallitus viimeistelee parhaillaan lakiesitystä terveellisen ruoan kieltämisestä. Asiantuntijat ovat olleet huolissaan, että terveellisen ruoan syöminen ja liikkuminen saattavat vähentää oikeiden lääkkeiden syöntiä huomattavasti. Oikeat lääkkeethän ovat tunnetusti tie terveyteen. Tässä suhteessa pitäisi tehdä sitä, mitä kandilainen periaate, että kansalaistottelemattomuus. Jos niitä on 10 ihmistä, jotka menee luomua poimimaan, ne voidaan viedä vankilaan, mutta jos niitä on 10 000, niin systeemi pysähtyy. Aina on tiedetty
Ja nykyäänkin tiedetään, ja on ihan hiljattain tehty ihan laajat selvitykset siitä, että tuolla rokotuksella influenssaa kohtaan ei ole mitään hyötyä, päinvastoin haittoja. Eli se ei millään tavalla perusteltua, tämä rokottamiskampanja. Eli tässä on mun mielestä ihan tämmöinen manipulaatiohomma. Yhtäkkiä keinotekoisesti julistetaan pandemia, ei ole mitään mieltä. Eli kun tämä kolesterolihype alkaa niin kuin vähitellen hiipiin, ja se on todettu, että se ei ole niin kuin tieteellisesti jo aikoja tiedetty, että se ei ole mistään kotoisin. Ja sen luotiin, myytiin pelolla, että ihmiset osti sitä ja myytiin sitä pilleriä, että saisi niin kuin elämää lisää. Niin nyt lyödään niin kuin pikasysteemi, että luodaan näitä äkkinäisiä uhkia ja saadaan niin kuin huomattavia voittoja nopeasti. Se on härskiä peliä. Siinä ei ole mitään sellaista, joka on lääketieteellisesti perusteltavissa. Se on lääketieteellinen fakta, että influenssavirukset, niin niihin ei kannata rokotteet kehittää. Asiantuntijat varoittavat, että Suomeen saattaa iskeä kuluvan vuoden aikana yli 20 erilaista eri eläinlajin mukaan nimettyä influenssaa. Ensimmäisenä iskevät katkarapuinfluenssa sekä liito-orava-influenssa sekä lohinuha. Kansalaisia suositellaan ottamaan jokaista varten erillisen rokotteen tai rokotesarjan. Tautien iskemisjärjestys on vielä hieman epäselvä. Se puhuu muun muassa lääketehtaan tuotantoaikatauluista, mutta tärkeintä on ottaa mahdollisimman monta rokotetta mahdollisimman nopeasti eri kehon osiin. Muun muassa tänne, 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 tänne. Kun tiedetään, että se on tauti, joka leviää nopeasti, mutta on vaaraton. Ja onhan se selvää, että jos on niin kuin terminaalivaiheessa olevia ihmisiä, niin menehtyyhän ne johonkin tulehduksiin. Vaikka jos mitään influenssaa liikkeelläkin, niin viruksia aina. Ja on ihmisiä, jotka satunnaisesti kuolee johonkin tavanomaiseen tautiin, jonka syytä me ei tiedetä. Mutta jos ajatellaan kuin vähänkin isommin, niin ne on pieniä osia siitä. Mutta et sitten, että mitä se rokotus tekee, niin se voi tehdä huomattavasti enemmän hallaa kuin sitten, mitä se tauti. Sitä syytetään, sitä influenssa aiheuttaa niin kuin narkolepsia. Mutta se on roskaa, koska niin kuin Suomessahan ja Ruotsissa tätä narkolepsia on huomattavasti enemmän kuin muualle, jos on niin kuin samaa tautia ollut. Eli se täytyy olla taas niin kuin siinä rokotteessa, mitä täällä on tehty, joka on erilainen kuin muualla. Entinen henki tai tämmöinen jumalahenki ja taivaaseen pääsy, niin nyt se on niin kuin siirretty kroppaan. Ja se tavallaan kropasta on tullut se hengellisyys ja siinä sitten on oikeat säännöt, miten sun pitää sitä hoitaa. Niin kuin tämän lääketieteen kirkon mukaan, sun täytyy syödä näitä pyhiä leipiä eli pillereitä pysyäksi kunnossa. Ja jos sä teet sitä, niin sut karkotetaan seurakunnasta. Monet lääkärit raivostuu, kun potilas sanoo, että mä en syö lääkkeet. Nää lähes tuttaa, niin tää on niin tää idea. Aikoinaan olin työpaikkalääkärillä ja menin mainitsemaan kiinalaisista lääketieteistä ja akupunktioista jotain. Se lääkäri meinasi käydä mun kimppuun. Siis mut poistettiin huoneesta kerettiläisenä. Et kaikkihan tää on rakennettu semmoiseen kimppabisnekseen, että jos lääketiedessä saa bisnes, niin lääkäritkin saa. Eli ne pueritetaan toinen toisiaan, että jos sä hyppäät sit ulkopuolella, haet jotain muita ratkaisuja, niin saat out. Ja tää on niinku semmoinen kiehe, joka tulee niinku menemään katastrofiin. Silloin kun minä olin pieni, niin toiveammatti pojilla oli poliisi tai palomies tai jotain vastaavaa. Tämän päivän lapset haluaa julkiksi. Mitä julkis tekee, se on esillä. Mitä julkis osaa, no sitä ei edes määritellä, kunhan vaan on esillä. Se on tämän päivän ajan henki. Ja kuka nuo arvot on syöttänyt niille lapsille? Tuskin niitä äidit ja isät. Ja kun me selitetään niin kun tätä tuotannon keskittymistä ja taloudellisten organisaatioiden keskittymistä, niin hyvin olennainen osa sitä kuviota on nimenomaan markkinointi ja mainonta. Ja sen kääntöpuolena on kulttuurin muutos. Koska se propagandakoneisto niin tietynlaisen tuotehyödykkeen tuottamien hyötyjen puolestaan niin valtava, niin ihmiset helposti menee siihen niin enenevässä määrin siihen ajatukseen mukaan, että hyvää elämää voi ostaa ostamalla tietynlaisia hyödykkeitä. Samalla tavalla kuin hyvää oikeanlaista identiteettiä voi rakentaa kuluttamalla tietynlaisia tuotteita. Ja silloin siitä tulee niin olennainen osa kulttuuria tavalla, jota ihmiset ei välttämättä itse kokonaan ymmärrä tai hahmota. Että siis me ihmiset voi
niin kuin jonkun kuvauksen mukaan hyvinkin ymmärtää ja täsmälleen sen, mitä ne tekee silloin, kun ne menee shoppailemaan ja ostaa tiettyjä hyödykkeitä. Mutta ne ei välttämättä ymmärrä, että mistä se, mitä ne tekee, niin oikeastaan on tullut. Eikä ne välttämättä ymmärrä, että mitä se, mitä ne tekee, saa aikaa, mukaan lukee heissä itsessään. Ollaan mahdollisimman vähän henkisiä, pidetään yllä materiaalisia arvoja ja ollaan koko ajan vähän huolissaan ja hoidetaan duunit ja ei kyseenalaista mitään. Sillä tämä maailma näyttää niin kuin parhaiten pyörivän niin kuin ton hallitsevan tahon mielestä. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin tosi hyvää duunia ne on tehnyt näiden niin kuin arvojen markkinoimisessa. Siis erittäin hyvää duunia. Media on kokenut muutoksen, että median kaupallistuminen on osa tätä kokonaisuutta, missä me ollaan. Se tuottaa myös sitä, että se kilpailullisten markkinoiden idea viedään kaikkialla, mukaan lukien mediaa. Ja silloin, kun se sovelletaan mediaa, niin se nimenomaan pirstoo tietoisuutta siinä mielessä, että medialla on paljon valtaa nykyyhteiskunnassa. Tavallaan se on ennakoimatonta, että jos ajattelee pelkästään TV:tä, internetistä puhumattakaan, se on ollut olemassa vasta muutamia kymmeniä vuosia. Ja se niin kuin koko vaikutusta yhteiskuntaa ja kulttuuriin niin ei kauhean syvällisesti kovin monika yritä ottaa edes haltuun. Nyt tämän uusliberalisaation myötä niin on tullut sellainen logiikka, jossa media pyrkii maksimoimaan mainostuloja saamalla ihmiset niin kuin erilaisten helppojen kiihokkeiden avulla niin seuraamaan niin kuin lyhyen aikaa jotain juttu, mutta riittävän kauan, että ne näkee ne mainokset. Ja se johtaa siihen, että semmoinen niin kuin klassinen tutkiva journalismi tai yritys ottaa asioita syvällisemmin tai laajemmin haltuun, niin painuu sinne alle ja sillä ei ole niin kuin mitään olennaista merkitystä. Että edelleen meillä on olemassa näitä kansallisia TV- tai radiokanavia ja joitakin laatulehtiä, jotka pyrkii tekemään tätä, mutta ne on niin kuin yhä niin kuin ahtaamassa purituksia alkaa helposti heijastaa sitä samaa toimintalogiikkaa kuin millä kaupallinen media toimii. Media on tosi surkeassa tilassa ja ei se siitä johdu, etteikö olisi viisaita ja inhimillisiä journalisteja olemassa, mutta niille annetaan vaan tilaa. Vaan kysymys, niin kuin media on muuttunut yhä enemmän ja enemmän markkinointikanavaksi. Jos esimerkiksi katsoo näitä niin sanottuja kuvalehtiä, niin ne kaikkihan myy jotakin. Ei siinä ole mitään artikkeleita tai niihin myytäviin asioihin liittyviä artikkeleita. Ei enää arvostellakaan mitään, koska se häiritsee mainostuloja. Mulla ei ole tähän muuta kuin semmoisia hyvin, hyvin latteita vastauksia, niin kuin se, että televisiot pitäisi pistää kiinni. Jonkin verran toivoa tietysti sisältyy siihen, että nämä mediakanavat on nykyään moninaistunut, että on olemassa internettiä ja tällaista, että kaikki ihmiset ei kuitenkaan saa kaikkia informaatiotaan yhdestä ainoasta putkesta. Se on niin kuin todella iso tekijä. Mutta kyllä se edelleen se tilanne on valitettavasti se, että hyvin suuri osa ihmisistä saa hyvin suuren osan informaatiostaan aika keskitettyjä kanavia pitkin ja uskoo siihen. Mun mielestä se on tietynlaisen yhteiskunnallisen sairauden tai häiriötilan merkki, että lähdetään tuomitsemaan niitä, jotka nostavat pintaan epämiellyttäviä kysymyksiä. Silloin, kun on kuitenkin faktoja taustalla. Jos joku hallitsee radioaaltoja tai televisioteknologiaa, niin se hallitsee sen, mitä siellä televisiossa tai radiossa sanotaan myös loppujen lopuksi. Ja se, mitä internet on mahdollistanut, on se, että se on paljon helpompaa se tekninen osaaminen, mitä tarvitaan siihen. Jonkun blogin tai wikin tekeminen nykyään, niin teknisesti helpompaa kuin kirjapainotaito tai televisiolähetysten lähettäminen plus halvempaa, ja sen saa tehdä kuka tahansa, sen voi tehdä kuka tahansa. Ja sitä kautta on niin kuin ajateltu, että kun tämä media tällä lailla avautuu kaikille, niin kaikki totalitaariset järjestelmät tulee mahdottomiksi, kun totalitaariset järjestelmät yleensä perustuu siihen informaation hallinnointiin. Tiettyjä tahoja häiritsee esimerkiksi internet sellaisessa muodossa se tällä hetkellä on, koska nykyinen järjestelmä ja monet keskeiset aspektit nykyyhteiskunnassa ei yksinkertaisesti kestä sellaista päivänvaloa ja vapaan informaation liikkumista, mitä esimerkiksi internet tarjoaa. On pakko olla pikkusen optimistinen teknologian suhteen, että internet vaikuttaa sen verta sekä yhtä aikaa tärkeältä koko tälle järjestelmälle, että sitten rakenteeltaan niin anarkistiselta, että sitä ei kyllä helposti pysty kokonaan tukkiin. Mutta kyllä sillä jollain lailla pystytään säätelemään ja ikään kuin
hidastaa ja pitää jarruja siinä touhussa. Silloin kun puhutaan esimerkiksi tällaisesta älymystön diktatuurista, missä tietyt konseptit ja ideat sullataan niin kuin jonnekin sivuun väkivalloin ja pidetään yllä tietynlaista niin kuin valheisiin perustuvaa konsensusta esimerkiksi talouden toiminnasta tai terrorismin vastaisesta sodasta niin kuin isoista asioista, niin silloin liikutaan hyvin vaarallisilla vesillä. Media ei puutu asioihin sillä tavalla, kun median pitäisi puuttua. Media puuhastelee erilaisten asioiden kanssa, jotka menee kaupaksi, jotka heidän mielestään kiinnostaa ihmisiä. Jos media katsoo olevansa jonkunlainen informaattori, jonka tehtävänä olisi pitää ihmiset ajan tasalla siitä, että mitä maailmassa oikein tapahtuu ja mikä on tärkeää, niin media puhuisi aivan toista asioista. Se olisi vastuullinen media. Nyt media on tietyllä tavalla pelkästään rahantekoväline itselleen. Ilmeisesti myös median kohdalla sen ensisijainen tehtävä, tiedon levittäminen, on jäänyt voiton tavoittelun varjoon. Mutta mitä asioita mediassa olisi pidettävä esillä? Mitä sellaista maailmassamme tapahtuu, josta meidän jokaisen pitäisi olla perillä? Mäkkäri, näkkäri, kokis ja sprite. Missä on suomalainen kokki IT? Kaunit ja rohkeat, silikkiä luotia. Telekarista tuleva kakka on muotia. Trendit ja frendit on valmista kauraa. Ne on studiossa täytynyt valmiiksi nauraa. Rahako se ihmistä tyhmänä pitää, vaikkei se itse on yhtään. Antelepa ite, no miten, no sitten, että käyttäisit omaa päätä. Ettei sun juttuja toiset säätäs. Pelasta itses ja elämäsi siten, että aattele kaiken järjellä ite. Aattelepa ite. Aattelepa ite. Ihan ite. Aattelepa ite. Meillä on sellaisia valtavia asiantuntijoita kuin se Albert Einstein. Hän sanoi näin. Vuonna 1945, jolloin ensimmäiset ydinpommit räjähtivät ensin koealueella, sitten Hiroshimassa ja Nagasakissa, hirvittäminen seuraamuksineen. Kaikki asiat tällä planeetalla muuttuivat toisiksi. Mikään muu ei ole ennallaan kuin ihmisten ajatus- ja arvostustottumukset. Ellei myös näissä ajatustottumuksissa tapahdu yhtä perinpohjainen muutos, niin me kuljemme vääjäämättömään varmasti kohti totaalista tuhoa, planeetaarista tuhoa. Mikään ei muuttunut. Entiset arvostus- ja ajatustottumukset hallitsivat ja hallitsivat tänä päivänä suurilta osalta. Tekisin mieleen sinua toistaiseksi ratkaisevalta osalta. Maapallon tila on kriittinen. Tämä on peruskysymys. Meillä on kaksi katastrofia, jotka etenee rinnakkain. Toista voisi kutsua ekologiseksi katastrofiksi ja toinen on sosiaalinen katastrofi. Ja ne on riippuvaisia toinen toisistaan sillä tavalla, että ne tukee toisiaan. Tämä on niin sanottu labiili tila. Ja silloin se merkitsee sitä, että maapallo on suurin piirtein samanlaisessa tilanteessa, kun on tämmöinen kaatuva keppi. Maapallon elonkehä on hauras kokonaisuus. Jos se kadottaa tasapainonsa, se ei enää palaudu, vaan pyrkii kauemmas alkuperäisestä tilastaan. Muutos on aluksi hidas, mutta se kiihtyy ja voimistuu, mitä pidemmälle se etenee. Kaikkein merkittävin ominaisuus on, että sitä ei huomata ennen kuin se on liian myöhäistä. Ekokatastrofiin liittyy joukko asioita, jotka on luonnon kanssa tekemisissä. Veden loppuminen, ilmakehän muutokset, metsien katoaminen, aavikoituminen ja sitten kaiken tämän seurauksena semmoisena kaikkein peruuttamattomimpana asiana on lajien kuoleminen sukupuuttoon. Tämä on ainoastaan semmoinen massatuho, jossa todetaan, että kun sademetsiä hakataan,
niin sieltä arviolta kuolee tämmöinen määrä lajeja vuorokaudessa, joka on aivan hirvittävä määrä verrattuna siihen, mitä on kuollut ennen tätä ihmiskunnan toimintaa. Sitten tämän rinnalla etenee sosiaalinen katastrofi, johon liittyy urbanisoituminen kaikkialla maailmassa, nälänhädät, taudit, rikollisuus, terrorismi, massiivinen maahanmuutto. Tämä kaikki näkyy köyhyytenä ja erilaisina tällaisina epäjärjestyksen aiheutumina eri puolilla maailmaa. Tämä Monsanto, joka on tämmöinen mafia tässä ruoka-asiassa maailmassa, niin sehän tekee näitä geenimanipuloituja tuotteita sillä tavalla, että sanotaan, että köyhille olisi lisää ruokaa. Niin se on täydellinen vale, koska se köyhien ruoka ei johdu siitä, että olisi väärät lajikkeet, vaan se on siitä, että on väärät maanomistussuhteet. Ne on poliittisia kysymyksiä. Jos niitä ratkaistaisiin oikein, niin kaikilla olisi ruokaa ihan tasapainoisesti. Eli se on poliittinen kysymys, se ei ole biologinen kysymys. Ruokaa riittää. 150 vuotta sitten 600 suomalaisista kuoli nälkään ja nälän aiheuttamiin tauteihin viimeiset suuret nälkävuodet, koska ruokaa ei kertakaikkiaan ollut. Nyt sitten ihmiset kuolee nälkään lähinnä sen vuoksi, että se on niin kuin tuommoista hyvää budjettikuria, että on halvempaa tappaa kansalaiset nälkään kuin lähettää sotilaat tappamaan ne. Tästähän jossakin Sudanissa ja Etiopiassa ja muualla näissä nälänhätämaissa on lähinnä ollut kysymys. Jos ostat sellaisia siemeniä, jotka on geenimanipuloitu, jos maksat mafialle siitä prosentit, ja sitten käytät vielä glyfosfaattia, että se pystyisi elämään, niin sä joudut semmoiseen kustannuskierteeseen, joka tuhoaa sut. Intiassa on tuhansia maanviljelijöitä tehnyt itsemurhan sen takia, että ne on joutunut perikatoon. Me paheksutaan sitä, miten ennen vanhaan pidettiin orjaa. No me pidetään orjaa, mutta ne on vaan tuolla jossain kaukana, hikipajoissa, missä me ei nähdä niitä. Ja sitä ei sanota orjuudeksi, koska ne saa sen verran rahaa siitä työstä, että ne voi pitää itsensä hengissä. Siinä, missä ennen vanhaan ne ei saanut rahaa ja ne pidettiin hengissä. Että me ollaan niin olevinaan tosi paljon sivistyneempiä kuin silloin ennen vanhaa. Öljyhuipulla periaatteessa tarkoitetaan sitä öljyn tuotannon huippuhetkeä, sitä hetkeä, jolloin öljyä tuotetaan kaikista eniten yhteenlaskettuna kaikista lähteistä ja kaikista öljyntuottajamaista, ja jonka jälkeen sitten öljyn tuotanto lähtee laskuun. Näyttäisi siltä, että se on siinä vuoden 2005 paikkeilla ollut globaalisti se öljyhuippu, ja sen jälkeen se on pienoisessa laskussa ollut. Vuotta. Periaatteessa jo se, että öljyntuotanto ei kasva, saati sitten se, että se alkaa laskeen, niin vaikuttaa käytännössä kaikkeen. Öljy on niin loistava raaka-aine, siitä pystyy valmistamaan melkein mitä vaan, sitä pystyy kuljettamaan helposti, sitä pystyy polttamaan, sitä pystyy syömään. Ja kun sitä on saatu hirveän helposti, sitä on ruvettu myös käyttämään kaikkeen. Taloudet ja kuljetus erityisesti, sähkön tuotanto monissa paikoissa riippuu öljystä. Jos öljytuotanto menisi jo tasaiseksi, niin se olisi ongelma. Saati sitten se, että se alkaa vielä laskea. Se on se toinen seikka. Ja sitten kolmas seikka on tämä nettoenergia tai ero ei asia. Eli kuinka paljon yhteiskunnalle tulee semmoista vapaasti käytettävissä olevaa energiaa. Vaikka öljyä sinänsä onkin, se hyöty mitä siitä saadaan, niin heikkenee. Joudutaan koko ajan tekemään enemmän töitä, jotta saadaan sitä lisää energiaa. Se määrä, mitä fossiiliset polttoaineet tekee, on niin monikymmenkertainen siihen, mitä ihmiset lihastyöllä tekee. Eli jokaisella länsimaisella ihmisellä on kymmeniä tämmöisiä, niin kuin sanotaan, energiaoria käytössä. Eli nämä kolme ilmiö, niin kuin se, että se ei enää kasva, että se jopa vähenee ja sitten, että se ero ei niin kuin heikkene, erityisesti se kolmonen, niin vaikuttaa tosi dramaattisesti siihen, että kuinka paljon töitä voidaan tehdä ja mitä taloudessa tapahtuu. Se oikeastaan näkyy jo 70-luvulta lähtien, siis siinä, että 70-luvulta lähtien niin kuin reaalipalkat ei ole enää esimerkiksi Yhdysvalloissa ja monissa Euroopan maissa kasvanut, vaan että täytyy ruveta ottaa velkaa lisää. Sekä yksityiset ihmiset velkaantuu, että kansantaloudet velkaantuu, koska ei enää pystytä syöttämään sitä ilmaista energiaa siihen systeemiin. Kun ero ei luvut alkaa laskea. Ja se kiihtyy nyt tässä, ja tämä finanssikriisi on siinä mielessä niin kuin yksi, sillä on muitakin syitä, mutta yksi syy siihen finanssikriisiin on se öljyhuipun tuleminen, mikä tekee lisää paineita siihen, että pitää ottaa lisää velkaa, plus tekee velan maksamisesta koko ajan vaikeampaa.
Paul Krugman, tämä tyyppi, joka voitti sen niin kutsutun talousnobelin, niin se laski, että semmoinen hinta öljylle, joka alkaa suoraan vaikuttaa maailmantalouteen kitkana ja hidastavasti, on $80, joka tulee ihan siitä, että mitä maksaa tuoda kontti Kiinasta tai mitä maksaa viedä se kontti takaisin sinne Kiinaan. Ja se Krugmanin laskelma oli, että $85 on suurin piirtein se raja, missä se rupeaa hitsaan ja hidastamaan maailmankauppaa. Resurssit näyttelee merkittävää roolia monissa konflikteissa. Mä en sanoisi, että mikään konflikti on pelkästään resurssisota, mutta esimerkiksi Irakin sodan taustalla niin oli poliittisen talouden tekijät. Öljy tietenkin tärkeimpänä, mutta myös dollari asema maailmantaloudessa. Kyllä meillä on sellaisia tilanteita, missä vesi on kauhean tärkeässä osassa. Israel-Palestiina konfliktissa on koko ajan ollut kysymys myös vedenhallinnasta. Tämä minun nähdäkseni tulee kärjistymään sen takia, että taloudellisen kasvun tuloksena, kun meillä on aika pieni planeetta kuitenkin, niin monet resurssit on käymässä pikkuhiljaa niukemmiksi. Ja tämä kasvun rajat tulee vähin eri vastaan myös siinä mielessä. Talouskriisi ja öljyhuippu on sillä lailla jo näkyvissä ihan selvästi, jos niitä vaan katsoo. Että meillähän on käytännössä resurssisotia jo useissa maissa menossa tällä hetkellä. Afganistan ja Irak on ihan selkeimmät esimerkit. Senkin usein jengi jotenkin unohtaa, että Afganistanissahan ollaan terrorismia ja Al-Qaidaa vastaan sotimassa. Mutta minkä takia Al-Qaida on ylipäänsä olemassa? Bin Ladenin keskeisen viesti on se, että amerikkalaiset joukot pitäisi saada pois Saudi-Arabiasta. No minkä takia amerikkalaiset joukot on Saudi-Arabiassa? No kun siellä sattuu olemaan öljyä. Eli siis Afganistanin sota on ihan 100-prosenttisesti resurssisota, samoin Irakin sota. Sudanissa, Nigeriassa on resurssisodat käynnissä, Kongossa. Meksiko hajoaa parhaillaan, kun Meksikon öljytulot Cantarell-öljykentästä on romahtanut. Samoin Kiinan toiminta, kun Kiina ostaa maatalousmaata ympäri maailmaa, erityisesti Afrikasta. Konkreettisesti olemassa olevaa asiaa, maata ja mineraaleja ja öljyyhtiöitä ja öljylähteitä. Tämä tämmöinen iso valtapolitiikka on jo käynnistynyt ja se pitäisi myös nähdä. Jos öljytuotanto laskee sitä vauhtia, kun se on laskenut vuodesta 2005 vuoteen 2010, ja jos Kiinan ja Intian kulutus kasvaa samaa vauhtia, kun se on kasvanut vuodesta 2005 vuoteen 2010, niin kaikki öljy 5 suurimmasta öljyntuottajamaasta menee pelkästään Kiinaan ja Intiaan vuonna 2018. Siitä ei riitä tippaakaan muualle. Eli se antaa jonkinlaisen sen aikaperspektiivin. Vuoteen 2018 mennessä tapahtuu jotain todella isoja muutoksia tässä globaalissa järjestyksessä. Mitään muuta vaihtoehtoa ei ole, koska sehän tilanne, että 5 suurimman öljyntuottajamaan kaikki öljy menisi Kiinaan ja Intiaan, niin sehän ei käy. Mutta yhtä kaikki, niin meillä on olemassa selvä taipumus mennä kohti sellaista maailmaa, jossa resursseista kamppaillaan vähän enemmän kuin 1800-luvun tyyliin, että käytetään myös sotilaallista voimaa. Jos puhutaan niin kuin oikeasti, että mihin tämä voi johtaa pahimmillaan, niin silloin me ollaan kyllä yhdessä samassa veneessä koko maailman kanssa. Että aika monet ennakoi planetaarista katastrofia jossain muodossa seuraavien vuosikymmenien aikana. 2 mun omaa suosikkia on V. Warren Wacker, joka on Short History of Future. Tämä kausi päättyy ydinsotaan 2040-luvulla. Ja se liittyy olennaisesti nimenomaan kapitalistisen maailmantalouden logiikkaan. Se kriisi, joka sitten päättyy konfliktieskalaatioon, niin alkaa nimenomaan talouskriisinä. Maailmanlaajuisena lamana ja romahduksena. Ja se johtaa kaikenlaisiin seurauksiin. Ja Jacques Attali myös ennakoi, että markkinoiden tyrannien jälkeen seuraa planetaarinen konflikti, joka voi myös tarkoittaa totaalista laajamittaista sotaa. Jos sitä niin kuin katsoo ihan kylmästi kalan silmällä, kylmän empiirisesti, niin se tosiasia vaan on sillä lailla, että meillä ei ole yhtään esimerkkiä kestävästä länsimaisesta elintavasta. Semmoisesta, joka ei olisi tuhonnut elinympäristöönsä ja joka pystyisi olemaan siinä ympäristössä, sanotaan nyt vaikka 100 vuotta tai 200 vuotta niin, että se pysyisi käyttökelpoisena se ympäristö. Niin semmoista esimerkkiä vaan ei ole yksinkertaisesti. Käännetään se asetelma toisinpäin, että jos tuolta tulisi jostain Siperiasta tai Viidakosta joku
alkuperäiskansaa ja sanoisi, että hei, vahingossa me tapettiin kaikki meidän eläimet ja kaadettiin myrkkyjä noihin jokiin, että nyt me ei pystytä elämään siellä, että mitä tehdään? Niin olisiko meillä oikeasti jotain kerrottavaa? Pystyttäisikö me kertoa niin kuin tiedollisesti länsimainen kulttuuri, että joo, tehkää näin ja näin ja näin, niin sitten homma hoituu? Ei meillä olisi mitään sanottu, ei me pystyttäisi sanoa. Itse mä mielellään katsoin vielä vähän pidemmälle tulevaisuutta, että mä kannatan sellaista sivilisaation määritelmää, jonka mukaan sivilisaatio on sellainen kollektiivinen kokonaisuus, joka pystyy ajattelemaan ja hahmottelemaan tulevaisuutta ainakin 200 vuoden aikajänteellä. Ja tämä on aika kaukana meidän nykyisestä todellisuudesta. Länsi kuvittelee olevansa jotenkin ylivoimainen tai eloon jäävin, mutta sitähän me ei tiedetä, koska tämä ei ole vielä päättynyt. Se voi periaatteessa mahdollistaa, että läntinen sivilisaatio häviää ja muut sivilisaatiot jää oleen. Ja silloin joudutaan taas vaan ihan empiirisesti toteamaan, että se ei ollutkaan eloon jäävin. Näistä yhteiskuntarakenteista ja talousmalleista, mitä meillä on, niin valitettavaa on se, että niistä on tosi vaikea siirtyä mihinkään muihin ratkaisuihin ilman, että tapahtuu joku hirveä katastrofi. Ne, jotka on vallan kahvassa, niin eihän ne halua siitä asemastaan luopua. Tää täytyy mennä niin kuin kaikki tosi katolleen ja aika uusiksi, ennen kuin, niin kuin ihmiskunta ei enää niin kuin, että on me ja ne, vaan että olemme kaikki yhdessä ja ollaan sen verran kusessa, että pitää alkaa niin kuin miettiä ihan vakavissa, että mikä on paras vaihtoehto. Meillähän on yleensä tapana arvioida menneisyyttä sillä lailla, että me ollaan hyvin kriittisiä, mitä edelliset sukupolvet ovat tehneet. Mutta jos te ajattelette niitä näkymiä, jotka meillä on edessä, sanokaamme 30 tai vielä varmemmin 60 vuoden kuluttua, mikäli mitään radikaalia muutosta ei maailmassa tapahdu. Ja nähdään kaikki se kurjistuminen ja nähdään kaikki ne katastrofit, jotka on edessä. Ja ajatellaan sitä, että kuinka paljon niistä on kuitenkin puhuttu nykypäivänä, millä tavalla niin ihmiset on ehdottomasti tietoisia näistä asioista. Jopa ne, jotka haluaa peittää käsillä silmänsä ja olla näkemättä niitä, niin voitte vaan kuvitella sitä, että minkälainen on se tuomio 30 tai 60 vuoden kuluttua lasten ja lastenlasten taholta, joka tähän nykypäivän ihmiskuntaan kohdistuu. Siis se, että on nähty aivan selkeästi, mihin ollaan menossa, ja kinasteltu pikkuasioista Kööpenhaminan kokouksissa ja muissa paikoissa, pystymättä tekemään kuitenkaan mitään radikaalia. Me ei voida puolustella käyttäytymistämme sillä, että ei tiedetty, koska varmasti niin kaikki sellaiset ihmiset, joilla on vaikutusvaltaa maailmassa, tietää. Vaan kysymys on silloin tietyn aikakauden ja tietyn sukupolven aivan mittaamattomasta ahneudesta ja itsekkyydestä. Päättäjät ilmeisesti niin kuin, joko ne ei ajattele koko asiaa tai sitten ajattelee, että no mut parin tuhannen vuoden päästä kuule, kyllä ne sitten siihen mennessä on keksinyt, että millä tämä pallo pelastetaan. Me voidaan sikailla täällä ihan miten vaan siihen asti. Meidän sukupolvi kusee omien jälkeläistensä muroihin. Se on aika lailla meidän sukupolven ja tämän aikakauden käsissä, että miten tämä homma tulee jatkossa kehittyä. Ja jos nämä hommat saadaan paremmalle mallille, niin mä oon ylpeä koko tästä sukupolvesta. Ja jos ei, niin mua hävettää tosi paljon. Se termi, mikä eniten ehkä kaipaa tällä haavaa mun mielestä päivitystä, niin on hipit. Ja se mielikuva, minkä se sana antaa, likaset, peseytymättömät puuhalaajat. Mutta se on kuitenkin semmoinen termi, jota käytetään siinä tarkoituksessa, että sit, kun se on se leima lyöty sulle otsaan, niin sit sua ei tarvii enää kuunnella ja palataan takaisin tähän malliin, mitä nyt ollaan. Niin kun, tässä se todellisuus on. Todellisuus näyttäytyisi kuitenkin nyt olevan sillä lailla, että kun puulla kestää tietty määrä kasvaa ja näin poispäin ja nämä merivirrat menee tiettyihin suuntiin ja muuten.
Meillä on nyt 120 villeimpien arvioiden mukaan 200 eläinlajia, mitkä kuolee tältä päivässä pois. Amerikassa on jäljellä 3% niiden alkuperäismetsistä. Suomessa on vissiin huippulukemat, eli 5. Niin kuin kaikki elämää ylläpitävät rakennelmat on niin kuin sammumassa, hajotettu ja safka on myrkytetty ja vesissä on karsinogeeneja ja tuolla on muovimeri jossain lilluu Tyynellä valtamerellä vai missä se oli. Et hipit oli niinku semmoinen marginaaliryhmä tai joku semmoinen. Et nyt jos se niinku, tämä sama termi edelleen pätee kaikkiin näihin ihmisiin, jotka on huolissaan tästä, että nämä rakennelmat on niinku murtumassa, jotka kirjaimellisesti pitää meidät elossa. Niin sit pitää kyllä ruveta laittaa vähän kovaa vasta ja niinku antaa jonkunnäköisiä labeleita niille, jotka sit ei välitä näistä asioista. Niinku vaikka markkinaunissa kävelijä. Et jos sun todellinen arvo on se kasvukäyrä, niin sä oot tosi pahasti jumissa johonkin rakennelmaan, millä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Meillä olisi olemassa nyt teknologiaa, että miten me voitaisiin tällaisia pieniä paikallisia energiavoimaloita rakentaa ympäri Suomea. Kaikkien tällaiseen olisi olemassa resurssit olemassa. Meillä olisi ne ihmiset olemassa, olisi olemassa ne taidot, millä tehdä, se teknologia olisi olemassa. Kaikki olisi olemassa ja se halua olemassa. Mutta me ei voida tehdä niin, koska ei ole rahaa tehdä niin. Täytyisi ymmärtää, että se meidän ekosysteemikin kestävyys, se riippuu siitä, että tehdäänkö me nyt sitä, mitä meidän pitää tehdä, vai jatketaanko me vaan näin. Ajatellen, että ei ole rahaa korjata näitä ongelmia, koska raha on vaan meidän luomus. Raha on niin paljon kuin me sovitaan, että sitä on. Älkää ottako tätä nyt semmoisena maailmanlopun profetiana. Että vaan ottakaa se tiedemiesten varoittavana tosiasia ilmaisuna. Aivan niin kuin sanotaan, me puhumme nyt ympäristön suojelemisesta. Taistelemme vesien ja ilmakehän saastuttamista vastaan. Niin ei se ole mitään maailmanlopun profetiaa. Siitä puhutaan tiedemiesten suulla ja auktoriteetilla, jotta me havahtuisimme ja emme menisi tahalliseen itsemurhaan. Yksi niitä helpoimpia asioita, millä maailmaa voi tehdä paremmaksi, olisi just se, että me jokainen niin koitettaisiin katsoa maailmaa vähän avoimemmin silmin. Meillä jokaisella on niin omat tämmöiset, meillä on omat uskonnot, ideologiat, aatteet. Nyt meillä on tämä ajan henki, Zeitgeist-liikettä ja muuta. On ollut kaikennäköisiä utoppisia liikkeitä, yhteisöjä, ideologioita ja muita. Jotkut niissä on tehnyt hyvää, jotkut pahaa, useimmat vähän hyvää ja vähän pahaa. Budjettia on hankala laskea. Mutta ihan niin kuin se, mitä jokainen ihminen voi joka päivä arjessaan tehdä, on se, että me koitettaisiin olla vain keräämättä maailmasta niitä asioita, jotka tukee sitä, mitä me aikaisemminkin uskottiin tietävämme. Ja koitettaisiin katsoa niitä vastakkaisia, vaihtoehtoisia mielipiteitä, asioita. Esimerkiksi sillä lailla, että kun me keskustellaan jonkun kanssa, niin yritettäisiin käännyttää sitä toista meidän omia ajatuksia, vaan ymmärtää, että miksi toi toinen ajattelee nyt eri tavalla. Vaikka se kuinka tuntuu pöljältä ja älyttömältä se mielipiteet ja ajatukset, niin koitettaisiin koko ajan epäillä itseämme, eikä niinkään epäillä sitä muuta porukkaa, joka on eri mieltä meidän kanssa. No, järjestelmähän on vähän niin kuin rakennettu sillä lailla, että kun me synnytään tänne, niin meille oikeastaan isketään aika paljolti kaikki tiskiin niin kuin valmiiksi. Että on tällainen poliittinen järjestelmä ja on tällaisia uskontoja ja on tällaisia kulttuureja. Ja että hommat pitäisi vähän niin kuin ottaa itsestäänselvyytenä. Mutta mä ymmärrän oikein hyvin, että jos niinku oma maailmankuva, jos se on tämän niinku virallisen maailmankuvan kanssa yhdessä, niin sellaisen kyseenalaistaminen on oikeastaan aika pelottavaa hommaa. Ja ihmisen ego pitää sit omasta maailmankuvasta kynsiä hampain kiinni. Se voi tuntua tosi rankalta, kun lähtee niin sanotusti perkaamaan omaa todellisuuttaan, mutta mä näkisin sen kuitenkin niin, että se ehdottomasti palkitsee, koska silloin vastuu on meillä itsellämme ja siitä perspektiivistä ei ole mitään hätää. Mä näen ihmisen semmoisen hengellisenä olentona, jos eri vaiheita elämässä. Että sun tulee semmoisia transformaatiotiloja, että sä hyppäät lapsuudesta aikuisuuteen, aikuisuudesta niin kypsymiseen.
Ja ne on niinku semmoisia, että se entinen maailma menettää merkityksensä ja sitten uutta alkaa kasvaa tilalla. Ja se on aina yleensä sisäänpäin se kasvaminen. Niin lääketiede katsoo, että siis tämä muutos on usein hirveän tuskallinen. Se ottaa pannua ja ahdistaa ja voi olla masentunut ja kipeä ja kaikkea tällaista. Ja tässä on niin tämä niin kivun filosofia mulle, että suurin osa meidän kivuista johtuu just tästä, että se jokin meissä sisällä yrittää sanoa, että hei, kuule mua tai lähde kulkeen tai irrota. Mutta tämä opetettu minä, missä olet sinne entisessä, panee vastaan, niin siitä jännityksestä näiden kahden elementin välillä syntyy nämä kivut. Meidän kroppa reagoi niin. Mutta siinä on valtava muutospotentiaali, kun ihminen huomaa, että näin on. Ja se näkee maailman ihan toisella tavalla. Ihmiskunnan kehitykseen liittyy eräs suuri ristiriita. Olemme saavuttaneet monia hienoja asioita tieteen ja teknologian avulla. Samalla olemme kuitenkin aiheuttaneet vakavia ongelmia, jotka vaarantavat koko planeetan tulevaisuuden. Kuinka tämä on mahdollista? Onko meissä jokin suunnitteluvirhe? Kenties huonot geenit tai perisynti vievät meitä kohti onnettomuuksia. Eräs keskeinen syy ongelmiimme löytyy kulttuuristamme tai oikeastaan sen nopeasta muutoksesta. Tieteen ja teknologian kehittyessä olemme suurilta osin luopuneet niin sanotuista alkuperäiskulttuureista. Millaisessa harmoniassa ihmiset on niin pystynyt elämään luonnon kanssa ja olen samanaikaisesti niin tieteellisesti edistyneet, niin se on niin arvailuvaras. Siltä vaikuttaa, että jotain vähän kunniallisempaa ja kuitenkin yhtä sivistynyttä toimintaa täällä on ollut aikaisemmin kuin tämä meidän sivilisaatio. Aika monia palasia suomalaisesta kulttuurista ja suomalaisten elämästä loksahtaa paikalle, jos sitä ajattelee, että suomalaiset on itse asiassa alkuperäiskansaa. Rupeaa oikein napsunta kuuluun, kun palaset loksahtelee kohdalleen siinä. Monet niistä ilmiöistä, jotka tuntuu niin kuin kummallista suomalaisesta kulttuurista, on ihan normaaleja, joita tapahtuu navahoille ja aboriginaaleille ja niin edelleen. Ja se näkyy ihan selvästi siis semmoisina, jotka ei ole mitenkään taas niin kuin kummallisia asioita, jotka tunnetaan kaikista tapauksissa, jossa joku tämmöinen valtakulttuuri alistaa ja valtaa jonkun pienemmän kulttuurin, siis alkoholismi, itsemurhat, kummalliset hiljaisuudet ja pakenemiset ja vetäytymiset metsään ja niin edelleen. Mutta sitten se, mikä on eri juttu, on tietysti, että meillä niinku tää meidän eliitti puhuu samaa kieltä kuin rahvas. Eli meillä on niinku tää oma suomenkielinen valtakulttuurin ja eurooppalaisuuden kerrostuma syntynyt tässä muutamassa sadassa vuodessa, mitä me on oltu Euroopan osa. Ja sikäli se itse asiassa tilanne on jossain mielessä vaikeampi, koska esimerkiksi Afrikassa tai Latinalaisessa Amerikassa jengi tietää sen, että ne on miehitettyjä ja että siellä on niin kuin valloittajakulttuuri. Ja sen takia niin kuin tietää myös sen, että tarvittaisiin jonkinlainen itsenäisyystaistelu tai itsenäistyminen. Mutta me ei olla kauhean hyvin tietoisia siitä ja sen takia se on meille jopa jossain määrin niin kuin vaikeampi. Me ollaan samaistuttu todella syvällisesti siihen miehittäjään. Yksi Kalevalassa oleva hieno juttu on tämä puhe ja käsitys synnyistä, tai siellä puhutaan syntytiedosta, että Väinämöinen laulaa näitä syntyjä syviä, kun se esimerkiksi Joukahaisen kanssa on tämä kilpalaulanta, niin Joukahainen luettelee just tämmöisiä niin kuin tietolistoja, että koska hauki kutee ja koska ahven kutee ja mikä joki on suurempi ja mikä on pidempi, ja siis tämmöisiä tietyssä mielessä niin kuin just länsimaisen tiedon listoja. Ja sitten Väinämöinen suuttuu ja sanoo jotain, että naisen tieto ja lapsen muisti, että laula syntyjä syviä.
ja, mutta ei se Joukahainen osaa. Ja sitten Väinämöinen tunnetulla tavalla laulaa sen Joukahaisen suohon. Mutta mä oon niinku ajatellut sitä syntytietoa, että mitä ne synnyt on. Se on oma tiedonlajinsa. Se on semmoinen tiedonlaji, joka koko yhteen jonkun merkityksellisen elämäntavan. Et kun sanotaan, että Väinämöinen osaa näitä syntyjä tai laulaa näitä syntyjä syviä, niin se tarkoittaa sitä, että se tietää, miten siinä elämäntavassa pitää elää just niin, että se on. Se elämä on tarkoituksellista, se on merkityksellistä, se tuntuu tai koetaan merkityksellä sillä lailla, että sillä on joku tarkoitus ja että se pysyy kasassa niin, että se ei tuhoa sitä ympäristöönsä ja se voi jatkua useiden sukupolvien yli. Siis semmoinen tieto, joka ei ole yksilön tietoa, joka on yhteisöllistä tietoa ja sitten se on ylisukupolvista, että se niin kuin siirtyy sukupolvelta toiselle eikä sitä voi periaatteessakaan yksi ihminen hallita. Niin tätä mun mielestä kutsutaan Kalevalassa nimellä syntytieto. Ja se on just se tiedonlaji esimerkiksi, mikä meillä niin kuin länsimaista puuttuu. Se, minkä pohjalta Pohjois-Amerikan intiaanit on tehnyt niiden niin kuin isoja päätöksiä, on ollut se, että miten kukin päätös vaikuttaa 7 seuraavan sukupolven ajan. Me ei ihan oikeasti tiedetä, että kuinka monta ihmistä täällä voi tällä elintasolla elää tällä maapallolla. Me tiedetään se ehkä sillä lailla, että me voidaan laskea joku laskelma, mutta se ei vaikuta meidän elämään. Me ei muuteta käyttäytymistä me sen perusteella, mutta syntytieto Väinämöisen mielessä, Väinämöisen osaamassa mielessä on just sitä tietoa, joka nimenomaan muuttaa elämää. Kun sen osaa, sen taitaa, niin se elää sen, silloin elää sen syntytiedon mukaisesti. Mikä tarkoittaa sitten jotain semmoisia juttuja, just että jotkut asiat on pyhiä, joitain asioita ei tehdä, jotkut asiat tehdään aina juuri jollakin tavalla, mikä sitten muodostaa sen kulttuurin kokonaisuuden, joka pystyy pysymään sen ympäristössä kanssa tasapainossa, eikä ylikalasta tai ylimetsästä tai liikakansoitu tai tee tämmöisiä asioita. Me ei ihan oikeasti tunneta näitä kokonaisuuksia. Ja jos tunnetaankin, niin tunnetaan ne nimenomaan semmoisella ohuella tiedollisella tasolla, ei semmoisella tasolla, joka vaikuttaisi meidän käyttäytymiseen ja elämän kokonaisuuteen. Kestävä elintapa on vuorovaikutuksessa luonnon kanssa. Meidän on tunnettava luonnon kantokyky ja sovitettava toimintamme sen mukaiseksi. Vuorovaikutus on tärkeää myös ihmisten välillä, jotta voimme muodostaa toimivia yhteisöjä. Tällainen yhteiskunta on ekologisesti ja sosiaalisesti kestävällä pohjalla. Suhteemme luontoon on kuitenkin vääristynyt, sillä välillemme on tullut pitkä tuotantoketju. Kulutamme ruokaa ja tavaroita, mutta emme näe toimintamme vaikutusta luontoon. Myös suhteemme yhteisöön on hävinnyt. Jatkuva kiire ja kilpailu ajavat meidät erilleen. Tavoittelemme omaa menestystä ja unohdamme olevamme riippuvaisia yhteisöstä. Yhteisön tilalle on tullut viihteen ja mainosten kyllästämä joukkoviestintä. Se antaa elämälle sisältöä ja pitää meidät otteessaan. Näin meistä on tullut oman kestämättömän kulttuurimme vankeja. Olisiko meidän mahdollista löytää uudelleen yhteys luontoon ja toisiin ihmisiin? Ja mitä tähän tarvitaan, niin kuin, että tämmöinen muutos voi tapahtua, niin se on se hankala juttu. Ja se on se, mikä me on just hukattu, koska se syntytieto on just sellaista, että se on ylisukupolvista ja yliyksilöllistä. Niin sitä ei periaatteessakaan voi tehdä yksin. Se on periaatteessakin mahdotonta niin kuin ikään kuin itse ja omassa päässään mietiskellen päättää ja muuttaa, vaan se pitää muuttaa porukalla ja vieläpä semmoisella porukalla, jossa on sekä mummot että lapset mukana. Se on ainut mahdollisuus, ainut niin kuin semmoinen. Eli täytyy löytää jotain semmoisia elintapoja, jossa tämmöinen toteutuu. Ja siellä se syntytieto voi kasvaa ja elää. Ne voi olla sukuja tai ne voi olla jotain, niin kuin sanotaan amerikaksi nykyään, intentionaalisia yhteisöjä. Jotain tämmöisiä niin kuin porukoita, jotka kokoontuu yhteen jonkun vaikka ekologisen tai jonkun uskonnollisen tai muun niin kuin aatteen sävyttämänä.
Kulttuurimme on vuosituhansien aikana kerrostunutta perimää. Jokainen sukupolvi siirtää jälkeläisilleen tietoa ja osaamista. Aikojen kuluessa tämä informaatio lisääntyy ja kehittyy. Tätä kutsutaan kulttuurievoluutioksi. Nämä vanhat järjestelmät ja ideologiat, niin ne ei enää toimi. Että yksikään näistä aikaisemmista isoista ideologioista, mitä täällä nyt on ollut, jota on sitten eri lailla toteutettu, niin niissä ei ole missään kirjoitettuna sisään sitä, että meillä on mahdollisesti rajatut resurssit tällä planeetalla, tai että nämä vesistöt saattaa myrkyttyä, tai niin kuin mitään tällaista. Me ollaan mun mielestä niin kuin semmoisessa historiallisessa olomuodon muutoksessa, niin kuin vesi muuttuu jääksi tai jää muuttuu vedeksi. Että semmoiset pitkäaikaiset oletukset tai säädöt, mitä me on ajateltu, että pitää paikkaansa, niin ne ei enää pidä paikkaansa, joka rupeaa pikkuhiljaa näkyä. Ja sen takia vanhat toimintatavat ei toimi. Tai ne ei tuota vaikutuksia sillä lailla, kuin mitä niiden oletetaan tuottamaan. Toisin kuin muut lajit, me ihmiset voimme tietoisesti vaikuttaa siihen, mihin suuntaan kulttuurimme kehittyy. Voimme tutkia, mitkä kulttuurimme osat ovat hyödyllisiä ja siirtää ne jälkipolville. Sama pätee toisinpäin. Kun olemme selvittäneet, mitkä asiat ovat haitallisia ja huonoja, voimme päättää luopua niistä ja olla käyttäytymättä niiden mukaisesti. Koululaitos on tärkeässä osassa, kun kasvamme osaksi kulttuuria. Kaikki meidän se ympäristö, koulutus ihan tuolta lastentarhasta lähti, että mitenkä meidät sitten niin opetetaan suhtautumaan toisiin ihmisiin, että rohkaistaanko siinä sitä sitten meidän reiluutta, tasa-arvoisuutta, oikeudenmukaisuutta vai rohkaistaanko siinä epäsuorasti, ehkä huomaamattakin sitten sitä meidän ahneutta, oman edun tavoittelua. Meidän porukka pitää yhtä, nuo toiset tuolla selviytyykö, että miten selviytyy. Jotta ihminen oppii semmoisen länsimaisen maailmankatsomuksen, niin se ei ole mitenkään helppoa. Täytyy käydä vähintään 12 vuotta koulussa, monta tuntia päivässä, että se saadaan niin kuin nuijittua. Ei se tule itsestään. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin ihmisen luonnollinen tai itsestäänselvä tapa osallistua maailmaan, vaan se on semmoinen, mikä tehdään hyvin pitkällä koulutuksella. Ja jos ajattelee vielä sitä perinnettä, siis että tätä on nyt 2000 vuotta sukupolvet Euroopassa käynyt koulussa ja aina vaan jokainen uusi sukupolvi käytetään sen saman myllyn läpi. Niin kyllähän siitä tulee tietynlainen maailmankatsomus ja semmoinen joku yhteinen jaettu juttu. On selvää, että ihmisiä kannustavat muutkin asiat kuin raha ja kilpaileminen. Kenties ihminen saa itsestään enemmän irti, kun hän toimii toisenlaisten motiivien pohjalta. Ehkä yhteistyö, jakaminen ja luovuus ovatkin ne asiat, jotka parhaiten vievät ihmisiä ja yhteiskuntia kohti menestystä. Jotkut sanoo, että kilpailu on ihmisen luonteessa, mikä voi pitää paikkansa. Ehkä ihmiset haluaa kilpailla keskenään. Mutta se on ihan naurettavaa ajatella, että ei mukaan voi kilpailla muilla kuin sillä, että kellä on rahaa eniten. Ihmiset vois kilpailla sillä, että kuka on terävi filosofi, kuka laulaa kauniita, kuka tanssii kauniita, kuka maalaa kauniimman taulun. Kuka, en mä tiedä, lahjoittaa toisille eniten. Muut arvot ehdottomasti pitäisi tulla. Ei meillä ole mitään laadullisia arvoja oikeastaan olemassa ollenkaan. On vain se yksimääräinen arvo, raha-arvo, kuinka paljon. Ihmisiä itse asiassa motivoi huomattavan vähän semmoinen järjestelmä, jossa ne pakotetaan toimimaan niin kuin homo economicus -tyyli, eli ne laskelmoi vaan omaa etua. Ihmiset toimii paljon paremmin silloin, jos niillä on yhteinen jaettu moraalinen perusta siinä organisaatiossa, missä ne toimii, ja ne toimii niin kuin tunnustamisen logiikalla pikemminkin. Ne, niin kuin voi, niillä on moraalinen perusta, minkä kautta asiat välittyy, mukaan lukien ne kamppailut organisaatioiden sisällä, mutta silti vedotaan niin kuin siihen yhteiseen pohjaan ja taustaan, mikä motivoi. Ja ihmiset saa tunnustusta myös sen yhteisen pohjan kautta. Ja se motivoi ihmisiä paljon paremmin. Ihmiset toimii yhteistoiminnassa ja yhteisen moraalisen pohjan perusteella paljon paremmin kuin silloin, kun ne kilpailee toisiaan vastaan ja palkintona rahaa. Hyvin hankala kuvitella, että kukaan lähtisi rahan tai maineen vuoksi tutkimusta tekemään. Eikä minusta ole elämässäni semmoisia tavannut. Kyllä se kaikilla on aina se uteliaisuus, halu saada selville asioita ja monella myöskin halu tehdä parempaa maailmaa tavalla taikka toisella ihan suorasti, epäsuorasti. Ajatus, että kukaan ei tekisi musiikkia tai ohjelmia tai kirjoja,
jos ei olisi tekijänoikeuksia, niin no ensinnäkin se on empiirisesti väärä, koska kirjoja, musiikkia ja muita henkisiä juttuja on tehty satoja vuosia ennen kuin tekijänoikeutta on ollut olemassa. Plus, että nykyäänkin monet ihmiset tekee niitä ja luopuu tekijänoikeuksistaan tai ei ota kantaa siihen tekijänoikeuteen. Plus, että edelleenkin siis no tosiasiahan on se, että suurin osa maailman ihmisistä ei ole missään tekemisessä sen paremmin internetin kuin tekijänoikeuksien kanssa missään vaiheessa. Eli suurin osa maailman ihmisistä elää tekijänoikeuden ulkopuolella, eli ei tekijänoikeudet ole mikään inhimilliselle kulttuurille tai musiikille tai kirjallisuudelle tai tämmöisille asioille välttämätön asia. Ihmisluonnossa ei siis ole mitään sellaista, joka pakottaisi meidät nykyiseen elämäntapaamme. Ahneus, itsekkyys ja kilpailu saattavat olla osa omaksumaamme ihmiskuvaa, mutta meissä on myös muita, parempia puolia. Voimme tietoisesti pyrkiä kohti elämäntapaa, joka tuo parhaat ominaisuutemme esiin. I've lived through tough times, very tough. I've seen the worst. I've seen people fall asleep on freight trains and fall off and die, and the people riding the freight trains buried them in a field. I've seen so much misery that I said to myself, this shit's got to go. It's wrong. It's the people in the Depression that were sleeping in every empty lot because the banks failed. But I noticed that stores had lots of food, lots of vacuum cleaners, but people just didn't have the money to buy those things. They were not bad people. And I never found bad people. I found people that were different because they came from different environments. So if you were raised in the South, you'd speak with a Southern accent. And you'd say, I'm gonna give me a nigger and I'll go and kick his ass. That isn't you speaking. That's what you picked up from your environment. Facial expressions, mannerisms, prejudice, bigotry, or corruption, depending on where you're raised. So to me, there are no good or bad people. They're people that come from deprived environments. Kuinka paljon terroristeja meillä nyt niin sanotusti olisi? Tai ihmisiä, jotka olisi ihan helvetin vihaisia? Jos niin kuin suurin piirtein perustarpeet olisi kaikilta tyydytettyjä, ja se on ihan enemmän kuin mahdollista. Ihmisen on tapana pitää omaa kulttuuriaan itsestäänselvyytenä. Meillä on tää länsimäinen kulttuuri, missä on nämä loputtomat tarpeet ja materialistiset halut. Niin se on vaan osa sitä kulttuurillista ehdollistumaa. Everything you want to do is part of the culture you're raised in. I never saw an Eskimo ask for a stainless steel igloo. I never saw an American Indian say, I want a twin-engine Beechcraft airplane. They always want a wigwam or a straight arrow. You can't want anything outside of your culture. Kapitalismin suurimpia puolustuspuheita on se, että tämä olisi tämä meidän nykyinen elintaso. Jollain tavalla niin kapitalismin ansiota, että tämä kilpailu ja oman edun ajaminen on tuonut sen. Vaikka todellisuudessa me nähdään aika hyvin se, että siellä on taustalla tieteellinen kehitys, siellä on teollinen vallankumous, teknologian kehitys ja sitten erityisesti hiilivetoenergian valjastaminen, joka on mahdollistanut se, että meillä on niin paljon ihmisiä maapallolla kuin meillä on, niin korkealla elintasolla kuin on. Voidaan sanoa niin, että tiedehän on neutraali tapa ja se on ainoa niin kuin meidän toivo. Mutta eri asia on sitä, että mitä osia me käytetään siinä. Ja sitten niin kun aletaan ymmärtää tämä kompleksisuus, niin alkaa tulemaan nöyräksi siihen, että millä tavalla me voidaan niin kuin luontoa tai ihmistä tai ympäristöä muokata. Niin meidän pitäisi vähitellen alkaa oppia elämään sen kanssa niin kuin symbioosissa. Jack Fresco on 1916 syntynyt yhteiskuntainsinööri ja teollisuussuunnittelija. Hän lähti miettimään ratkaisuja maailman ongelmiin. Siihen, että ihmisillä on tarpeita, miten ne tarpeet täytetään sillä tavalla, että meillä ei tule ongelmia, kuten sotia, väkivaltaa ja köyhyyttä. Myös sitä, että miten me pystytään elämään tasapainossa tämän maapallon kanssa, että löydetään semmoinen tasapainotila. 70-luvulla Fresco kehitti sen
organisaation kuin The Venus Project, eli Venus-projekti. Ja siitä lähti tämä resurssipohjaisen talouden idea. Resurssipohjaisessa taloudessa perusajatuksena on se, että me käytetään tieteellistä menetelmää yhteiskunnallisiin ongelmiin, niiden ratkaisemiseen. Kaikki suuret päätökset ajatellaan tieteellisesti se, että miten se on niin kuin ihmisten tarpeiden ja maapallon kantokyvyn kannalta relevanttia. Suurin ero resurssipohjaisen talouden ja rahamarkkinatalouden välillä on se, että rahamarkkinataloudessa keskittyy rahan kiertoon, kun taas resurssipohjainen talous keskittyy elämän kiertoon. Eli siinä otetaan huomioon ihmisten tarpeet, meidän maapallon elonkehä, kantokyky ja niin edespäin. Olisi olemassa periaatteessa sellainen mahdollisuus nykyään teknologialla, että voitaisiin siirtyä just tämmöiseen, mitä puhutaan myös nimellä syklinen talous tai cradle to cradle, kehdosta kehtoon talous, että me tiedettäisiin kaikista tuotteista jo etukäteen siinä vaiheessa, kun niitä suunnitellaan, siinä vaiheessa, kun ne tehdään, että mitä niille tapahtuu sen käytön jälkeen. Että se ei ikinä mene kaatopaikalle, vaan se tulee niinku uudestaan käyttöön. Ja mieluummin vielä jotenkin upshiftattuna tai upgradeattuna eikä downshiftattuna jonain heikompilaatuisena tai huonompilaatuisena asiana, vaan jonain parempilaatuisena. Et siihen just niin kun periaatteessa tällä tietoteknologialla olisi mahdollisuuksia. No, resurssipohjaisessa taloudessa tuotanto ottaa konkreettisesti huomioon se, että paljon energiaa se vie, miten niukka se resurssi on, mitä me käytetään, saastuttaako se tuotantoprosessi, miten kestävä se tuote on, miten kierrätettävä se tuote on. Kaikki otetaan huomioon siinä, ja tämmöinen käsite kun kustannustehokkuus, joka on vallitseva tapa valmistaa asioita markkinataloudessa, niin se menee romukoppaan, koska resurssipohjaisessa taloudessa meillä on resurssitehokkuus tai energiatehokkuus ja niin edespäin. Tämmöiset asiat on ne, jotka määrää sen, että mitä me valmistetaan. We have to study food, feed it to people or animals and check it out. You check everything out. We don't even build a dam. We build a dam and then we write all the good products of the dam. Then we have another team to give us all the negative sides of the dam. The dam stops fishers from getting to the spawning grounds. The dam stops the tributaries, the little rivers that run. And the beavers can't build dams. That changes the water table. We do a negative study before we build anything. Yksi merkittävä teknologinen kehitys, mikä meille on tapahtunut tässä viime vuosikymmenen, on tämä informaatiovallankumous. Eli meillä on ihan järjettömät määrät laskentakapasiteettia niin suorittaa erilaisia laskutoimituksia. Ja tämä mahdollistaa sen, että me voidaan itse asiassa luoda talousjärjestelmä, joka perustuu hyvin pitkälti niin tietokoneistettuun ympäristöön. Resurssipohjaiseen talouteen just liittyy se, että me selvitetään tutkimuksella kaikki meidän resurssit, mitä meillä on luonnonvaroja ympäri maapalloa, ja me pystytään sitten laskennallisesti selvittämään, että mitä me rakennetaan minnekin ja kuinka paljon ja millä materiaaleilla. Me tarvitaan apuna, tämmöisenä työkaluina, tietokoneita. Se on se tulevaisuus, mihin me ollaan menossa. Ja mun mielestä tulevaisuuden talousjärjestelmän tai tämmöisen uuden yhteiskunnan pitää ottaa se huomioon. Et meillä on nyt nämä työkalut, joita me voidaan käyttää, joiden avulla me voidaan optimoida se tuotanto ihan eri tavalla kuin koskaan ennen ollut mahdollista. 9 months ago, computers were able to handle 1,000 trillion bits of information per second. No humans can do that. So what's happening is machines are able to handle more, so they will be in government with their tentacles out into agriculture, production, transportation, so you'll have a whole picture of the world. Not a machine, 6 on every circuit. So if one fails, the other takes over. This is not a machine takeover. All that crap that you see in Hollywood about machines taking over, machines have no feelings. They have no ambition. They don't want to control you. If you took your laptop and smashed it in front of 20 laptops, they don't say, we'll get you. If it isn't this weekend or next weekend, we'll get you. That's a human attribute. So machines will never take over. They'll be assigned tasks that man can't handle. Päätöksenteon perusprosessi on se, että jos esimerkiksi insinöörillä tai suunnittelijalla tai kenellä tahansa on idea, suunnitelma tai jonkinlainen ongelmanratkaisu johonkin asiaan tai sillä on uusi talonrakennusmalli tai uusi liikennejärjestelmä, mitä se on miettinyt, niin se syöttää sen mallinsa sinne tietokoneeseen ja sen jälkeen me otetaan tämä tieteellinen menetelmä, joka on se perusta tälle systeemille ja me simuloidaan, testataan se malli
katsotaan, onko se oikeasti toimiva. Jos me nähdään, että se on resurssitehokas se uusi ratkaisu, idea, mikä tahansa, niin sitten se otetaan käytäntöön saman tien. Siinä ei ole mitään sellaista niin kuin kustannustehokkuuden prosessia niin kuin nykyään, että pitää olla rahaa ja sen pitää olla riittävän halpaa tai jotain tämmöistä. I've never met a politician that added one iota to society, made a safety device for automobiles, increased the agricultural yield, made electric trains instead of fume generators like coal when I was a kid. I've never met any politician that made any contribution to our country or any other country, saying this government's corrupt, we need decent people in government. That wouldn't work. If you had the most honest people in the world in government, if you ran out of resources, be lying, cheating, stealing, territorial disputes. You have to solve those problems, not point out the shortcomings. Mä en usko, että johtajat on nyt tässä enää se tie eteenpäin. Kukaan järkevä ei mun mielestä enää oikein usko, että yhden ihmisen kautta oli se uskonnollinen pelastaja, taloudellinen maanjohtaja, mitä tahansa. Se ei tule yhdestä ihmisestä tai hänen nostamisestaan jonkunnäköiseen ihmeelliseen statukseen. Mä ajattelen tätä semmoisena Wikipedian tyyppisenä systeeminä. Eli kaikki tieto on täysin avointa ja siihen voi osallistua periaatteessa kuka tahansa siihen systeemiin, sen ylläpitoon. Ja se on helposti nähtävillä, jos sinne tulee jotain väärinkäytöstä. Että jos tulee sitä korruptoitunutta käyttäytymistä, joku viilaa linssiin, niin se on hyvin helposti nähtävissä ja korjattavissa. Jos Wikipediassa joku artikkeli, jonka joku menee sössimään, niin se huomataan hyvin nopeasti. Se artikkeli lukitaan ja sinne tulee tämmöinen niin kuin konsensuspäätäntämekanismi, jossa ne keskustelee siitä, mikä sen Wikipedia-artikkelin todenmukaisuus on. Ja päätyy sitten tieteellisten lähteiden kautta johonkin lopputulokseen. Jos on joku tämmöinen aihe, joka on niin kuin kiistanalainen aihe, joku Smash Asen mielenosoitus oli se, mistä mä aikoinaan opin tämän Smash Asemista tehty Wikipedia-artikkeli, niin sehän oli paljon luotettavampi kuin minkään lehden tai Ylen tai tällaisen raportit, just sen takia, että kaikki osapuolet kirjoittaa siellä oman näkemyksensä, eikä kukaan pystyy monopolisoimaan sitä. Niin sen takia just tuommoisen Venus-projektin kannalta niin se, että se on mahdollisimman auki tavallaan just takaa sitä luotettavuutta, eikä mitenkään vähennä sitä, vaan just takaa sitä luotettavuutta. Me muutetaan koko meidän tekniikan struktuuri ja tähän kysymykseen liittyy sitten muun muassa se, mitä mä olen Kiinassa viime vuosina kovasti touhunnut, on nämä ekokaupungit, jotka on siis sellaisia paikkoja, jossa monien eri sektoreiden tekniikat yhdistyy ja niiden keskinäiset vuorovaikutukset otetaan huomioon. Ekokaupunki on sellainen alue, joka ei saastuta ympäristöä, ei saastuta ilmaa, vettä eikä maaperää ja käyttää mahdollisimman säästeliästi luonnonvaroja. Kolmantena seikkana on sitten semmoinen näkökohta, jonka on esittänyt Richard Register-niminen henkilö, joka on sanonut, että ekokaupunki on sellainen, missä luonto ja rakennettu ympäristö asettuu toinen toisensa lomaan. Ekokaupungissa on toisenlainen liikenne, toisenlainen energiatuotanto, tuotanto yleensäkin, jätehuolto, vesihuolto, maankäyttö ja rakentaminen. Kaikki nämä on erilaisia kuin tämän päivän kaupungissa. All cities are no good, what I'm trying to tell you. When you live in our city, you'll find that it's convenient, comfortable. The whole city is immersed in a lovely garden. There are no parks. The whole city is a beautiful park. Places to walk and go, music, art centers, cultural centers for your use without any fee or taxes. But if you say, I don't want to live there, there are thousands. You can live in the cities in the sea. The purpose of those cities are not cities in the sea. They're to restore the reefs. If you live there, you'll be studying marine science. We don't just have people living in cities in the sea. They are doing something, restoring the oceans, the reefs. Other than that, it's of no use, cities in the sea. Paloheimolla ja Freskolla on monenlaisia kaupunkimalleja, jotka on hyvin mielenkiintoisia. Ne on esimerkkejä siitä, että miten me voidaan luoda
kaupunkisuunnitelmasta niin, että kaikki otetaan huomioon. Et siinä peruslähtökohtana on se, että me tieteellisesti selvitetään se, kaikki ne yksittäiset asiat ja miten ne vuorovaikuttaa toisiinsa. Ja tehdään se mahdollisimman ekologisesti ja energiatehokkaasti ja resurssitehokkaasti. Se on ekokaupungin idea. I'm not in charge. We do a survey of how much arable land, how much water, that determines how many people can live there, not Fresco. I don't design anything. Even the city I design will be a straitjacket to the kids of the future. They'll design their own cities. There are no great men in the Venus Project, no leaders, just teachers. Resurssipohjaisessa taloudessa on niin pyrkimyksenä siirtyä pois tästä omistuksen haalimisesta ja kohti sitä, että me jaetaan asioita. Et mietitään, että meillä on 7 miljardia ihmistä, niin me kulutetaan tällä hetkellä reilusti yli maapallon kantokyvyn. Niin yksi hyvä ratkaisu siihen on rupeaa miettimään niin kuin resurssien jakamista. Suomessa on hyvä tämmöinen esimerkki kuin kesämökit. Niin meillä on 500 000 kesämökkiä Suomessa. Ja mun mielestä on aika hauskaa se, että nekin on suurimman osan ajan käyttämättömänä. Ja meillä on mitä 6 miljoonaa ihmistä Suomessa, niin se 500 000 kesämökkiä riittäisi niin kuin reippaasti kaikkien ihmisten kesämökkeilytarpeisiin. Tavallaan se on yhteiskunnalle paljon resurssitehokkaampaa niin kuin varmistaa pääsy kaikkiin asioihin, mitä ihminen tarvitsee silloin, kun se tarvitsee. Ei niin, että ihmisillä on joku henkilökohtainen esine, joka on lojumassa jossain, että kukaan ei käytä. Se on niin kuin resurssien haaskausta. Ja miettii, että kun meillä on 7 miljardia ihmistä, niin tätä tapahtuu yhä laajemmassa mittakaavassa, niin se haaskaus vaan kertautuu ja kertautuu. Ja todellisuudessa meidän tuotantotarpeet, mitä me tarvitaan tuottaa asioita, on paljon pienemmät kuin mitä me kuvitellaan. Suomen hallitus on saanut kitkettyä pitkäaikaistyöttömyyden kokonaan pois. Asiantuntijat ovat yllättyneitä ja mielissään saavutuksesta. Nyt näytettiin kaikille. Oli skeptikoita ja ei-miehiä, mutta halusinpa nyt vaan nähdä kaikkien naamat. Uuden määritelmän mukaan pitkäaikaistyötön on henkilö, joka on ollut työttömänä yli 100 vuotta. Kyllä työn luonne on jo nyt muuttunut. Yhä harvempi ihminen tekee työtä sen vuoksi, että on ehdoton pakko tehdä työtä. Varsinkaan niin paljon kuin mitä tehdään, vaan sitä tehdään sitten sen työn tuottaman lisähyödyn. On kunnon mies tai kunnon nainen, kun tekee ahkerasti työtä. Paiskotaan ylityötä, saadaan lisää rahaa, on varaa enempään. Hienompaa autoon, useampaan Taimaan matkaan vuodessa. Tai työtä on vaan mukava tehdä. Se on sosiaalista, kavereita, siinä kuluu aika. Se on, me ollaan jo aika kaukana sitä työn käsitteestä, mitä se oli tuolla meidän isovanhempien aikana, jolloin työ oli se ehdoton pakko. Joko sä teit työtä tai näit nälkää, taikka sun pakotettiin tekemään työtä. Työ muuttuu yhdeksi vaihtoehdoksi kuluttaa aikaansa. Ja samalla tavalla myöskin se työ, mitä tarvitaan, ei tarvitse enää mennä Kalle Päätalo-tyyliin 13-vuotiaana tuonne sitten mettää kaatamaan. Metsurit on kadonneet hyvin pitkälle Suomesta, koneet on korvanneet ne. Demarit ihmettelee, mitä tehdä, kun ne ovat havahtuneet huomaamaan, että hetkinen, työväenluokka katosi. Mitäs nyt työväenpuolue tekee? Maailma muuttuu, Eskosin. Palvelusektori, joka työllistää suurimman osan ihmistä, niin jos sitä ruvetaan automatisoimaan rankasti, työttömyyslukemat nousee ihan uusiin mittoihin. Rahamarkkinatalous ei ole varautunut tähän mitenkään. Resurssipohjaisesta taloudesta asia käännetään ympäri. Me nähdään, että se on hyvä asia. Et nykyään se on huono asia, kun ihmiset menettää töitä ja sitten elintaso laskee. Mutta resurssipohjaisessa taloudessa, kun se elintaso tarjotaan ilman sitä, että sä teet työtä, me nähdään, että se on itse asiassa yhteiskunnalle tärkeä tavoite saada automatisoitua kaikki työt, mitä ihmiset ei halua vapaaehtoisesti tehdä. Eli yritetään päästä eroon palkkatyön käsitteestä. Siirrytään hiljalleen pois siitä, että ihmiset tarvitsee pakolla tehdä töitä. Tämähän vapauttaa ihmiset ihan täysin tekemään, mitä ne itse asiassa haluaa niin kuin sisäisten kannustimien pohjalta tehdä. Tässähän on koulutus tietysti suuressa roolissa, että mihin niin kuin ihmisiä kannustetaan. Niin resurssipohjaisessa taloudessa, kun työ siirtyy yhä vapaaehtoispohjaisemmaksi, niin tavallaan herää se mielikuvitus siitä, mitä sä voit tehdä. Sä voit tehdä niin monia asioita, sä voit olla taiteilija, sä voit tehdä tiedettä, sä voit olla opettaja, sä voit auttaa ihmisiä, sä voit vaikka rupea tekemään avaruusraketteja, jos tuntuu, että avaruus on sun niin kuin, tavallaan intohimo. Et mahdollisuudet on ihan loputtomat, että sä oot ihmiset elää sellaisessa laatikossa, että meillä on vaan tää yksi juttu, tää yksi mahdollisuus. Et todellisuudessa mehän eletään nykyään jo lähes 100-vuotiaaksi ja jos olisi tämmöinen elinikäinen koulutusjärjestelmä niin kuin resurssipohjaisessa taloudessa, sä voit kehittää itseäsi eteenpäin koko elämässä ajan, niin
tavallaan ne mahdollisuudet, mitä sä voit tehdä sen 100 vuoden aikana, niin on niin kuin todella paljon laajemmat kuin mitä nykyään ajatellaan. Nykyään sä, että sä valmistut koulusta, sulla on se tietty ammatti, sä teet sitä 40-50 vuotta ja se on siinä. Meidän koulutusmenetelmät on sellaisia, että se perustuu pääasiassa siihen, että sulla on kirja, sulla on se auktoriteetti, sulla on se opettaja. Sä luet sieltä ne tietyt asiat ja sit sä pänttäät ne sun päähän, sä kopioit ne sun pään, jonka jälkeen sä kopioit ne siihen tenttipaperiin, koepaperiin. Kun sä oot sen prosessin tehnyt, niin sit sä saat sieltä numeron ja sä oot niinku mukamas suorittanut tai ymmärtänyt sen asian. Mutta jos katsotaan sitä laajemmin, niin ymmärtääkö se ihminen mitään siitä asiasta todellisuudesta? Niin kehittääkö se ihmisen ymmärrystä vai onko se vaan sitä, että se kopioi sen asian ja sit se kopioi sen tenttipaperiin ja sit pari viikon päästä se on unohtanut sen kokonaan? Niin koulutus tulisi olla interaktiivista ja ymmärrystä kehittävää ihan ala-asteita lähtien. When I had children, I used to read to them at night in bed about things children are interested in, dinosaurs, things like that. And then I would get to an interesting part of the book and go like, la, la, la. And then I close the book and the kid says, well, what happened? And I said, look, if you learn to read, you can find out yourself. Don't teach them how to read. Give them a reason to want to read. Do you understand? Don't teach them mathematics. Give them a reason to want to learn mathematics. They don't know how to do that today. That's why children are so much alike and very few, really rarely creative, because they're brought up in a very uniform environment. When they misspell something, the teacher says, that's wrong. Those words have no information in it. Kids say, where do babies come from? The stork brings them. Well, you start lying real early on Santa Claus and Mickey Mouse clubs, you fill the kids' heads with crap and you expect them to grow up as intelligent beings. They can't, because their surroundings are malformed. Martin Luther King, who marched for nothing. Nobody put $40,000 in his West Bank if Martin Luther King would march into the South. He did it because he believed in what he was doing. Gandhi never got paid for doing what he did. He did it because he believed in that. Those are the kinds of people I trust, I believe in. I believe in Doctors Without Borders. They work for years, save up money, and go to undeveloped countries and help sick people for no fee. Those are the people I'm very much concerned with. Tylsältä tuntui niin kuin kuunnella kyllä näitä kaikkia kultti- ja tällaisia väitöksiä. Totta on se, että ihmiset on intohimoisia tämän niin kuin asian suhteen, koska ne tunnistaa, miten tärkeää se on, että elämää ylläpitävät rakennelmat fiksataan. Jos ei siitä ole intohimoinen, niin mun mielestä se on silloin jotain vähän vialla. Se on kokonaisvaltainen asenteen muutos. Ei se ole sitä, että no niin, no nyt tuokaa mulle Venus-projekti ja tästä lyökää mulle valmis paketti pöytään, mihin mä vaan hyppään sisään ja sitten on kaikki ilmasta ja kivaa. Ei tietenkään, vaan se on se, että on tehty semmoinen tietty joku pohja ja rakennelma. Infrastruktuuri niin kuin piirros periaatteessa, ja sitten loogisesti me nähdään, että hei, kato, aha, toihan saattaisi toimia, mutta siinä on tällaisia ja tällaisia haasteita. Jotta me voidaan oikeasti muuttaa maailma, niin me tarvitaan ihmisten sisäinen muutos. Sen takia tämä pitää lähteä ruohonjuuritasolta. Ihmisten täytyy itse ruveta ajattelemaan sitä, että mikä elämässä on tärkeää. Mitä vauraammiksi me tullaan, sitä vähemmän rahalla on merkitystä, ja mun mielestä se on yksi avain sitten siihen parempaan yhteiskuntaan myöskin, koska se rahaan symbolisoituva valta on hyvin harvoin mitä hyvää ja positiivista valtaa. Ainoa mahdollisuus on se, että me juuri kehitetään sitä tiedettä ja teknologiaa sillä lailla, että me saadaan yhä parempaa elämää yhä useammalle ihmiselle ja samalla pienennetään ympäristölle, luonnolle, kaikille muille elämänmuodolle muotoihin kohdistuvaa rasitusta. Ja siinä on juuri se, missä sitten tiede ja teknologia antaa ne keinot, mutta sitten meistä ihmisistä sitä täytyy tulla se viisaus, halu käyttää niitä. I have no enemies. I don't want to kill capitalists because they are brought up to believe that. But they, under the Venus Project, the wealthiest person will live better than they live today. They don't understand that. They think we want to take their wealth away, their bank account, nothing of the sort.
If they don't understand that, the middle class American today, or the middle class Englishman, lives better than kings. He has automobiles with air conditioning, television, cell phones, airplanes, cars. He never, king, no king ever had that in the old days. There's an island off Ireland called Isle of Man. And on that, years ago, women used to go down to the river and wear a harness and bring up two buckets of water up about a quarter of a mile. Now, they would get water to cook with. They'd have to skin animals, melt the fat down for light for the lamp. So we tell them, you know, someday you'll be able to turn a faucet and get water right where you're at, hot or cold. I said, that's ridiculous. And you won't have to go down to the river, fill the buckets and carry it up the house. You just turn the thing and water comes out. And then you'll have light. You press a button, the light goes on. You won't have to do with the fat, put it in the lamp, kerosene or anything else. And they say, what will women do? They think that that's it. That's the world of the future that I talk about is not fixed. There are no utopias, no final frontiers. It's always changing. Se määrä resursseja, mitä me hukataan täällä keskenäämme tappelemiseen, jos edellisen 50 vuotta, niin me oltaisiin vaikka rakennettu ulospäin. Tää olisi nyt jo makea mesta. Meillä on uniikki tilaisuus rakentaa jonkunnäköinen semmoinen todellisuus tai ohjata sitä vähän niin kuin siihen suuntaan, että nyt kun nämä kestämättömät rakennelmat lähtee pois pikkuhiljaa väkisin, koska se on se suuri utopia, että asiat voisi jatkua tällä lailla, kun ne on nyt jatkunut pitkään. Mitäs hamaan tulevaisuuteen? Ei tuu menee niin. Ja se on ihan puhdasta matematiikkaa. Että me voitaisiin nyt ohjailla tätä vähän parempaan suuntaan. Tosielämä ei ole leffaa. Ja että tosielämä on sellaista, että pitäisi tehdäkin jotain asioille. Pitäisi kohdata ne asiat ja käsitellä. Niinhän se mun käsityksen mukaan menee ihan missä tahansa parantumisessa tai niin kuin ihan yksilötasollakin. Että ensin pitää niin kuin ongelmat kohdata ja kissa nostaa pöydälle. Ja sen jälkeen sitten voidaan lähteä katsoa, että mitä voisi niin kuin asialla tehdä. Osittain toivoa herättävä seikka, että loppujen lopuksi aika monet ihmiset on kuitenkin sitten hirveän vähän sitoutuneita tähän järjestelmään. Vaikka näennäisesti jengi käy töissä ja katsoo telkkaria ja käy kaupassa ja elää sillä tavalla ikään kuin normaalisti, niin loppujen lopuksi hirveän harvalla on niinku semmoista sisäistä sitoutuneisuutta siihen. Ja pikemminkin tuntuu olevansa niin kuin omassa elämässäänkin vähän vaan niin kuin käymässä. Ja sikäli se töytäsy tai sysäsy, mitä tarvitaan, ei välttämättä tarvitse olla niin dramaattinen kaikkien kohdalla. Kyllä tämä 2008-2009 kriisi, vaikka se ei johtanutkaan vielä mihinkään merkittävään paradigman muutokseen, niin oli jo niin suuri ja osoitti niin monta asiaa, että se oli jo aika lähellä tehdä sen. Että ei paljon enempää vaadita, että me saadaan muutoksia aikaan. Ja nyt me voidaan ihan systemaattisesti analysoida erilaisia skenaarioita, joissa niin tämä muutosten ja kriisien dialektiikka johtaa rauhanomaisiin uudistuksiin koko maailman tasolla. Ihmisten ja jokaisen yksilön pitäisi vaan alkaa ottaa kantaa. Siis se muutos lähtee yksilöistä. Täällä ei, niin kukaan ei tule tekemään sitä muutosta meidän puolesta. Nyt olisi niin kuin vastuu itsestä, että jos sun tietoisuus muuttuu, niin sillä on radikaali vaikutus ympäröivään maailmaan. Että jos ajatellaan maailmanhistoriassa sellaisia ihmisiä, joiden tietoisuus on muuttunut yksittäisiä ihmisiä, niin on saanut huomattavan suuria asioita aikaan. Tutki arvojasi. Kehitä itseäsi. Huolehdi itsestäsi. Tunne itsesi. Tule toimeen. Ole riippumaton.
melkein mikä tahansa tulee mieleen, että mitä haluaisi konkreettisesti tehdä. On se sitten, että haluaa ruveta vaikuttamaan poliittisesti, tai on se sitten, että haluaa ruveta viljelemään omia perunoitaan palstalla, tai haluaa lopettaa käyttämästä merkkivaatteita, tai haluaa ottaa rahansa pois pankista. Kyllä nyt jokaiselle jotain mieleen tulee, mitä voi tehdä siinä heti saman tien. Ei se nyt loppujen lopuksi niin vaikeeta ole. Aloittaa siitä nurkasta, mikä on lähimpänä, ja jatkaa siitä sitten eteenpäin. Muutetaan elämän arvot täysin. Ymmärretään paljon paremmin, että mitä kautta ihmiset tulee onnellisiksi ja millä tavoin niin meidän pitäisi arvostaa toinen toisiamme, mistä asioista meidän pitäisi arvostaa toinen toisiamme, koska suuri osa siitä tuhlauksesta, mitä ihmiset harrastaa, niin ei se tähtää suinkaan siihen, että oma mukavuus lisääntyisi, vaan se tähtää yksinomaan siihen, että kuvitellaan, että sillä tavalla saadaan muiden arvostusta osaksi. Rikkaita ihmisiä arvostetaan. Tämä on se väärä lähtökohta. Jokaisen kannattaisi pysähtyä ja miettiä, että kuinka paljon rahaa mä tarvitsen, että mä voin toteuttaa ne toiveet, mitä mä haluan. Tai mä kysyin potilaalta sillä tavalla, kun niillä on kaikki ahdistuneet. Mä sanoin, että jos sä nyt saisit tuplaa jättipotin, ja ostaisit kaikki killuttimet, mersut ja muut, niin mitä sä sitten halusit? Niin loppujen lopuksi löytyy ihan yksinkertaisia asioita, jotka ei paljon maksa mitään. Ja sitten mä kysyin, että miksi et sä vois sitä tehdä tänään, vaikka ei fyrkkä. Tieto on valtavasti tarjolla meidän ajassa. Internetti, kuka tahansa vaan haluaa etsiä sieltä tietoa, voi saada minkä tiedon ikinä haluaa. Voit olla yhteydessä ihan keneen tahansa ympäri maailmaa. On muodostumassa sellainen uudenlainen tietoisuus kaikista, mitä maailmassa tapahtuu. Se on hyvä meidän ajassa. Joskus puhutaan tämmöisistä asioista kuin Personal Learning Environment, PLE. Että kun ajatellaan, että on internet ja on kirjastot ja on ystäviä, on erilaisia kansalaisopistoja, erilaisia yhdistyksiä ja järjestöjä, jotka tarjoaa paljon erilaisia tilaisuuksia, niin käyttää näitä kaikkia välineitä, käyttää blogeja, käyttää wikejä, käyttää joitain, ottaa joitain ihmisiä itselleen ikään kuin mentoreiksi tai opettajiksi, joiden kanssa on tekemisissä, ja koko siitä itselleen sen, mitä kautta oppii. Välittämättä siitä, että onko se nyt sitten jonkun tutkinnon mukainen tai jonkun opintosuunnitelman mukainen. Ei sitä kirkkoa tarvitse, vaan ne elementit on meissä. Ja kysymys on siinä sitten, että ne seurakunnat syntyy sellaisista ihmisistä, joilla sulla syntyy aito vuorovaikutus niistä asioista, jotka on sulle tärkeitä, ja niitä jakaa. Se on myös suurelta osin tämän internetin ja muiden ansio, että sitä ei tarvitse tehdä yksin. Kylläpä käytännössä melkein mihin tahansa kavereita sen tekemiseen löytyy. Ja se on mun mielestä myös se hyvä, mikä kannattaa tehdä, että ei lähde yksin sitä nyhjää, vaan katso, että ketkä muut tekee samaa ja miten ne tekee sitä ja rupeaa tekemään sitä porukalla. Huolehdi läheisistäsi. Näe ihmiset ympärilläsi. Levitä tietoa tärkeistä asioista. Järjestäydy. Osallistu. Rahajärjestelmä pitää muuttaa. Se on asia numero yksi. Ensimmäinen asia, se on tärkeä asia. Se pitää muuttaa. Jos on joku puolue, joka haluaa sitä muuttaa, äänestä niitä, auta niitä. Jos sun paikkakunnalla on joku paikallisraha, vaihtopiiri, aikapankki, mene mukaan siihen. Jos siellä ei ole, niin perusta sellainen. Mutta tämä vallitseva rahan paradigma, se pitää murtaa. In a case of mutual credit systems, the rule is, the game is, I do something for you, I get a credit, you have a debit. The sum of our two is zero. So, in other words, net, we've done nothing. But I have a credit and you have a debit. When with my credits, I can go and get the cookies of my neighbor, and you can work in her garden to pay for your debit, we've created a currency between the four of us. Try that to do with dollars. It doesn't work that way, does it? I need to go and borrow it, or I need to earn it, competing with everybody else to get it. Okay? In this game,
We created ourselves. This is money created not by a hierarchy, but as a medium of exchange that's created between us. Okay? We create the medium of exchange. Second, there's no interest. Okay? Third, it's not scarce. Se, mitä pitäisi tehdä, se on aika radikaali vallankumous, mikä pitäisi tehdä. Mutta siinä vallankumouksessa on aika jännää se, että siinä ei tarvitsisi tehdä loppujen lopuksi mitään muuta, kuin muuttaa maailma sellaiseksi, millaiseksi suuri osa ihmisistä kuvittelee, että se on jo nyt tällä hetkellä. Suuri osa ihmisistä kuvittelee, että valtio on se, joka luo rahan jo tällä hetkellä. Suuri osa ihmisistä kuvittelee, että kun pankit lainaa rahaa, niin ne lainaa ihmisten talletuksia tai omia rahojaan. Että jos me oikeasti muutettaisiin maailma tällaiseksi, minkälaiseksi ihmiset kuvittelee, että se on, niin mä sanoisin, että 90% meidän ajan ongelmista olisikin yhtäkkiä ratkaistavissa. Jos ajattelee niin kuin vallankumousta, niin mun mielestä semmoinen niin kuin vastustaminen tai jotain vastaan kamppaileminen ei riitä. Sekin on tärkeää ja sitä pitää tehdä, mutta pitää olla myös semmoinen joku etukeno ja positiivinen puoli siinä, siis että mitä me sitten tehdään mieluummin. Sanotaan, että ei tehdä tota, mutta paljon tärkeämpää on se, että sanotaan ja tehdään se, että mitä tehdään mieluummin. Ja se on meistä kiinni, meistä jokaisesta kiinni. Tämä on myös semmoinen, mitä ei voi liiaksi korostaa. Se on meistä jokaisesta kiinni, mitä maailmassa tapahtuu. Ja siksi myöskin maailmassa on mahdollisuuksia, kun me vaan päätetään. Sinä päätät, minä päätän, he päättävät, me kaikki päätetään. Että nyt tehdään tällä lailla, nyt ei tehdä tällä lailla. Kun ihmiset ajattelee, että nämä ongelmat ja prosessit on sen luonteisia, että niihin ei voi vastata toimimalla pelkästään esimerkiksi Suomessa tai missään muussakaan maassa. Että kun katsoo maailmantaloutta ja seuraa niitä tuotantoketjuja tai sitä työajan muotoa ja minkälaisia vaihtosuhteita on ja miten ne organisaatiot on järjestetty, niin kun sitten huomaa yhtäkkiä, että kaikki on niin perinpohjin yhteenkietoutunut kaiken sen kanssa, mikä missään nimessä ei ole niin kuin Suomessa tai Suomen valtion hallittavissa. Niin silloin tulee heti se mieleen, että okei, jos me ajatellaan asiaa kokonaisuuden näkökulmasta, niin ehkä sille asialle pitäisi tehdä jotain kokonaisuuden tasolla. Ja silloin siitä syntyy tämä perusidea, että täytyy järjestäytyä, luoda avoimia julkisia tiloja, poliittisia tiloja globaalisti ja mahdollistaa niin kuin demokraattinen osallistuminen niihin. Grassroot-ryhmittymiä on tosi paljon. Se olisi toivottavaa, että ne alkaisi pitää enemmän yhteyttä keskenään, koska jollain tavalla tästä täytyy niin kuin, ihmisten alkaa yhdistyä enemmän. Mutta ehkä se tilanne ei todellakaan ole niin lohduton kuin mitä media antaa ymmärtää. Ja sehän vasta hienoa olisikin, kun se media yrittäisi niin kuin, auttaa meitä rakentaa tätä maailmaa paremmaksi paikaksi ja niin kuin, kertoa, mitä kaikkea hyvää tapahtuu ja ketkä toimii missä ja millä tavalla ja niin kuin, yhdistää näitä niin kuin, palikoita keskenään. Lopulta, kun tiedostavia ihmisiä ja ryhmiä on tarpeeksi, eivät edes suurimmat ongelmat ole liian suuria ratkaistavaksi. Tehdään yhteistyötä yli rajojen. Mahdollistetaan todellinen osallistuminen. Vapautetaan tiede ja kulttuuri. Muutetaan talouden perusteet. Luodaan kestävä elämäntapa. Tämä on se kohta, missä jotenkin tämmöinen hurja demokratia ja sitten kestävä kehitys itse asiassa yhtyy. Että oikeastaan just sen takia, että me ei etukäteen voida tietää, mitä kaikkea se pitää sisällään, niin sen pitää olla just ultra-turbo-demokraattista ja evolutiivista. Että kaikki osallistuu siihen ja tarvitaan monia eri asiantuntemusalueita ja monia eri ihmisiä ja evolutiivisesti kehittää sitä pieninä pätkinä, pieninä osina, jotka sitten kootaan yhteen ja sitä kautta se voi kehittyä. Eli se kehityksen kestävyys ja demokraattisuus itse asiassa on niin kuin kaksi yhteenkuuluvaa asiaa ja sen takia sen myös niin kuin pitää olla demokraattista. Sanon ultrademokratisointi sen takia, että ihmiset ei ymmärtäisi demokratialla tätä edustuksellista demokratiaa, mitä nykyään tapahtuu länsimaissa ja Suomessa. Ihmisiä tuntuu alkavan niin kuin havahtua enemmän tai kiinnostua näistä asioista. Tai siis
näistä asioista, siis ihmiskunnan asioista. Koska niin kuin, ihmiskunnan asiat on meidän asioita. Tämän planeetan luonnon asiat on meidän asioita. Et siis eihän täällä kukaan muuta tätä planeettaa ole sotkenut paitsi me. Siitä on turha käydä jotain kottaraisia tai lohisyyttä. Kun tutustui näihin öljyhuippuun ja muihin asioihin 2000-luvun puolivälissä, niin rupes tulemaan semmoinen niin kuin kumma toivo myös, niin kuin, että itse asiassa vielä mun elinaikana tämä saattaa muuttua tämä juttu. Ja mä uskon, että 2000-luku voi olla, että ihmiskunta ajautuu tämmöiseen laajempaan katastrofiin. Siis se on mahdollinen ja todennäköinen, vaikka kai kaikkien todennäköisiä vaihtoehto missään nimessä. Ja niin voi käydä. Ja se on myös meidän toiminnastamme ja toimijuudestamme kiinni, käykö niin vai ei. Mutta ei sekään välttämättä merkitse ihmiskunnan tarinan loppua suinkaan. Ja joka tapauksessa niin tämä teknologinen kehitys ja teollinen vallankumous on johtanut tilanteessa, jossa meidän täytyy joka tapauksessa oppia ihan uusia vastaamisen tapoja ja muotoja. Ja mä oon aika vakuuttunut siitä, että ihmisillä on kyky tehdä se pidemmällä aikaa. Missä ihminen elää ihmisten keskuudessa? Siihen voidaan soveltaa, jos ihmisessä tapahtuu vapautumista ja heräämistä, niin voidaan soveltaa ajatusta vapaaehtoisesta, suunnitelmallisesta, yhteistoiminnasta, yhteiseksi hyväksi. Se on jotakin toista kuin se apinakulttuuri, mitä sä olemme viljelleet. Tämä vimmattu elintasokilpa, tämä ahnehtiminen, tämä orjuttaminen, riistäminen. Ihmisessä on mahdollisuus. Aivan luonnollinen mahdollisuus, joka on ikään kuin varautunut jo ihmisen, kun se vain herätetään, niin ihminen pystyy myöskin suunnitelmalliseen, järjelliseen, humaaniin yhteistoimintaan yhteishyväksi. Tämä on näytetty toteen ja minä uskon, että tämä on mahdollista. Nyt on vain kysymys siitä, saammeko ihmiset heräämään kyllin suurin joukoin niin, että suunta muuttuu. Eli mikä on ajan henki? Ajan henki on itse asiassa muutos. Henkilökohtainen ja kollektiivinen parantuminen. Autenttisten hyvien kokemusten ja vibojen niin kuin metsästäminen. Huonon hylkääminen. Ja eteenpäin meneminen. Vanhoista taakoista irti päästäminen ja tietoisuuden laajentuminen. Kippis. Lähin messiin, mä oon sunkaan. Meidän hiekkalaatikolla ruuhkaa uhkaa, jos se on kaikki vaan mielestä kiinni. Susi tai hirviöit olla ihmisiä, meillä on äärettömiä voimia. Kuva yhdessä vaan tartuta toimii. Ei ne skeptikot paljon aikaa saa, ne ei pysty meidän unelmia kaatamaan. Niin paljon kanavoitavaa, ajatus virtaa, mut tarvii hoitajaa. Nyt ei oo varaa pitää aivoina rikas, kun mieli on kirkas, niin tiekin on kirkas. Surun pyyhit silmistäs, hymyile niille, jotka irvistää. Yhdessä isommaks kasvaa, niinku Niko ja Tapsa parhaat puolensa yhdistää. Plussia ja miinuksia, yksilö vahvuudet liisumpii. Energiat kerääntyy ryhmiin, ei olla laumas tyhmiä, vaan inhimillisiä. Kasvata päässäni utopioi maailmoin, jos kaikki hyvin olla voi. Senkä keksi mitä oleellisempaa, onks loppu mitä se todellisempaa. Kaikki pienen pieni yksiköi. Ajatukset pyörii samoin ympäröi. Kaks päätä kun kerran yhtälöi. Yksilöis tulee yhteisöi. Yksilöis tulee yhteisöi. Niin yksilöis tulee yhteisöi. Justiin vaik oltaisiku sii kakkosii. Yhes ollaan voittamattomii. Katoi ihmisiä läheltä ja kaukaa. Loppupelis kaikki halu, rakkaut ja rauha. Se on meissä, sun meissä. Se on kaikkia, se on kaikkia. Se on meissä, meissä. Se on kaikkia. Jos me ollaan kaikki.